No niin, hyvää alkuiltaa ja tervetuloa Better Business, Better Society-seminaariin tänne Aallon kauppakorkeakoululle. Minä en ole ilmeisesti ainut, jolla on ollut hieman ikävä näitä seminaareja. Meillä on täällä mukavasti sali täynnä ja toki erittäin mielenkiintoinen ohjelma edessämme. Niin kuin tapana on ollut, minä kerron hyvin lyhyesti kauppakorkeakoulun kuulumisia. Tässä onkin tosiaan mennyt muutamia kuukausia, kun ollaan viimeksi näissä yhteyksissä tavattu. Ja kuulumisten jälkeen sitten päästään illan tähdet vauhtiin. Lyhyesti haluan aina jonkin verran kehuskella koulun menolla, niin kuin on tavaksi tullut myöskin. Me saatiin tuossa alkuvuodesta erittäin hienoa palautetta meidän koulun tekemisestä. Tuossa tuota kuvaa ei ole tarkoituskaan lukea, lähinnä jos näette ne värit, niin se on hyvä. Tuossa on tietoja opintohallinnon Vipunen systeemistä kandipalautteesta. Kandipalaute on sellainen kysely, joka lähtee kaikille Suomen yliopistojen kandivalmistujille. Ja tuossa kuvassa on kauppa, hallinto ja oikeustieteet, ja meidän koulu on tuo vasemmanpuolimmainen kolumni, ja vihreä on hyvä. Eli sen verran, jos tuosta saatte kuvaa, että todellakin meiltä valmistuvat opiskelijat on hyvin tyytyväisiä siihen, mitä täältä saavat, ja se on tietenkin hirveän kiva tietää, ja me kyllä kuunnellaan tarkasti palautetta, tietenkin negatiivista palautetta myöskin, ja parannetaan tekemistä aina, kun siihen on aihetta. Nyt on ollut nämä hakuajat menneet umpeen, viimeisimpänä suomenkielisten kandiohjelmien yhteishaku, jonka hakuaika meni umpeen itse asiassa viime viikolla 33. Maisteriohjelmat haku umpeutui jo aikaisemmin tässä alkukeväästä. Meillä oli noin 25% nousua siellä hakijamäärissä, ja erityisesti oli mukavaa huomata, meillä oli kolme uutta ohjelmaa, johon tämä oli nyt toinen sisäänotto, tai tämä on toinen sisäänotto, ja sieltä esimerkkinä tämä Business Analytics, joka tosiaankin ensimmäinen kohortti otettiin sisään viime kesänä, nyt tulee numero 2, ja hakijoita oli tällä kertaa 81% enemmän kuin viime vuonna, eli näyttää siltä, että se on sen verran suosittu ohjelma kuin mitä me kuviteltiinkin silloin, kun tätä ohjelmaa rakennettiin. Suomenkielisistä kandiohjelmista sen verran, että me ollaan suurin ja kaunein aina vaan noin 3300 ensisijaista hakijaa meidän kandiohjelmaan. Kakkosena taisi olla Helsingin yliopiston oikeustieteellinen, jossa oli noin 2100 ensisijaista hakijaa, eli me tosiaankin houkutellaan valtava määrä hakijoita ja ollaan kyllä hyvin selektiivisiä, ja se näkyy meidän opiskelijoiden laadussa myöskin sitten kursseilla ja ohjelmissa. Pitää jotakin negatiivistakin sanoa, ja tuolla viimeisenä aiheena on tämä yliopistojen resurssointi, joka pistää meille aika kovia haasteita tällä hetkellä. Yliopistojen kustannukset seuraa hyvin tarkasti inflaatiota. Valitettavasti yliopistojen tulot ei oikein tahdo sitä tehdä, ja nytkin jos olette huomanneet, keskustellaan paljon yliopistoindeksistä ja tuleeko se sinne mukaan vaiko eikö. Se on meille ihan kriittistä, että meidän tulotkin edes jonkinlaisella viivellä seuraa inflaatiota, koska me kuitenkin kilpaillaan kansainvälisesti, ja meidän kustannukset tosiaankin kaikkien meidän isojen tuotantotekijöiden suhteen seuraa hyvin tarkasti inflaatiota tai menee sen edellä. Ja se, että me pystytään ei vaan pitämään tätä nykyistä toimintaa, vaan myöskin kehittämään ja parantamaan, niin se on melkoinen haaste tässä täysin uudessa inflaatioympäristössä. Meillä toki on näitä puskureita, joiden avulla me pystytään liikkumaan, mutta tämä rahoituspohjan laajentaminen on sellainen asia, mistä me ollaan puhuttu aikaisemminkin, ja se on meille ihan akuutti haaste, ja sen parissa painitaan kyllä. Mutta ei surkutella sen kauempaa, vaan päästetään Mattilan Pekka ääneen. Pekka Mattila on meillä professorina markkinoinnin laitoksella, ja Pekka tulee vetämään tänne paneelia, ja erittäin isolla mielenkiinnolla odotan varmaan teidän kaikkien ohella illan ohjelma. Eli Pekka, ole hyvä. Lämmin kiitos, Timo. Hauskaa alkuiltaa kaikille.
itse asiassa oma tavoite, jotta tämä ilta onnistuisi, että tämä ei ole paneeli, vaan keskustelu. Niissä on olennainen ero, kuten varmaan kaikki paneeleihin osallistuneet ovat joskus oppineet. Mä tässä vaiheessa kutsuisin jo tänne eteen meidän keskustelijat. Ensimmäisenä itse asiassa mä ottaisin tähän viereeni tälle tuolille Heli Arantolan A-lehdet-konsernin, ei enää niin tuoreen, mutta melko uuden toimitusjohtajan. Tämä alkaa heti hyvin näköjään. Tussien, ole hyvä. Meillä on pitkä yhteinen historia, ihan Helillä on tutkijatausta, mutta on myös saanut seurata näitä viimeisiä vaiheita A-lehdet yhtiön hallituksissa ja meillä on ollut paljon hyviä keskusteluita. Tervetuloa. Seuraavaksi mä kutsuisin täältä katsottuna niin kuin, toiseksi viimeiselle tuolille kollegani Sanna-Katriina Assikaisen, meidän markkinoinnin professori, hyvin paljon vaihdettu ajatuksia kilpailusta, markkinoista, kilpailudynamiikasta ja niistä asioista puhutaan tänäänkin. Sen jälkeen tähän keskituolille, koska nyt on sellainen harvinainen suomalainen tilaisuus, että johtajat puhuu ja miehiä on selvä vähemmistö. Timo Huhtamäki tunnetaan pitkältä ajalta eri yhteyksistä, Emmyn toimitusjohtaja, kiertotalouden malli täällä näin. Tervetuloa Timo. Ja sitten seuraavaksi taas tätä meidän Daniela Yrjö Koskinen, ota se viimeinen tuoli siellä, Novitan entinen toimitusjohtaja, pitkäaikainen toimitusjohtaja, nykyinen perheyrittäjä rooli, joka oli jo ennen toimitusjohtajuutta. Ja meillä on pitkä yhteinen historia Perheyritysten liiton ajoilta ja Novitan tarina on ollut tosi hieno seurata. Pitkä historia yhdistää myös meidän seuraavaa vierasta. Keskituoliin tulee Lea Tolvas, Ylvan toimitusjohtaja. Hänestäkin voi sanoa, että hän on vielä myös tuore toimitusjohtaja. Mä nyt jatkan tällä valitsemallani linjalla niin Ylva, eikä historiallisesti paremmin tunnettu Hy-yhtymänä, niin Lea on sitä luotsannut nyt viime ajat ja kiinnostava tarina myös A-lehtien tapaa tämmöisestä tavallaan toimiala siirtymästä ja metamorfoosista. Tervetuloa kovasti. Tähän alkuun oma ajatus on se, tosin tämä alkaa hyvin, koska klikkeri on jo kadonnut, se on tässä pöydässä. Mä puhun lyhyesti siitä, että mikä on se meidän kehys tälle keskustelulle. Jos ajatellaan sitä, että puhutaan kilpailusta ja markkinoista ja sitten meidän markkinat muovautuu, niin ehkä alkuun on hyvä aloittaa vähän dramaattisesti. Luova tuho, vanha Joseph Schumpeterin termi, ja se kuulostaa ei käsitteeseen tutustuneelle kauhean dramaattiselle, mutta oikeastaan maat ja toimialat, kansantaloudet, ne uudistuu tätä kautta ja se voi olla aika pehmeääkin luovaa tuhoa. Mutta luovalla tuholla voi ajatella, että sillä on kaksi semmoista peruskaavaa. Toinen luovan tuhon kaavoista on se, että, ja tämä on se puhdaspiirteisempi ehkä, että on olemassa oleva markkina, vakiintuneet toimijat, ja sitten tulee uusi toimija uudella innovaatiolla. Innovaatiohan voi liittyä kaikkeen muuhunkin kuin teknologiaan. Tapaan kohdata asiakas, tapaan jaella, tapaan paketoida tarjoama, tapaan hinnoitella se. On lukemattomia muitakin kuin teknologisia innovaatioita. Ja tämä uusi toimija sitten säikäyttää nämä vanhat toimijat, alkaa vallata markkinaa nopeasti, houkuttelee muitakin uusia toimijoita, ja vanhoista toimijoista jää jäljelle vaan ne, jotka ymmärtää sopeutua riittävän ajoissa. Ikään kuin Daavid voitti Goljatin. Se on tämä perinteinen, vähän dramaattinen tapa kuvata luovaa tuhoa. Sitten on toisenlaista luovaa tuhoa. Se on tämmöinen ehkä stanfordilainen ajattelu. On vakiintunut toimiala. Yli ajan isot vakiintuneet toimijat on alkaneet muistuttaa toisiaan yhä enemmän ja enemmän. Ja sitten jossain vaiheessa tulee se innovaatio, tulee uusi tekijä. Se tulee sinne, pitää kovaa mehteliä, ääntä lähtee paljon, asiakkaatkin kiinnittää huomiota, mutta niin kiinnittää nämä vakiintuneet kilpailijatkin. Ja aikansa tarkkailtuaan he seuraa sitä, katsoo mikä toimii ja mikä ei toimi. Kopioi parhaat palat omine itselleen
Ja sen takia, koska taskut on vielä syviä, resurssit on mittavia, tavallaan ottaa sen markkinan ja se uusi innovaattori, joka uudisti tavallaan koko alan, saa kiitokseksi sen, että se jää sinne reunaan pienenä toimijana jatkamaan, mutta uudisti silti koko alan. Näitä tämmöisiä esimerkkejä on lukemattomia. Voidaan miettiä vaikka, miten suhde valokuvaan muuttui. Tragediahan on tunnetusti se, että Kodak Eastman oli ensimmäinen, joka keksi digitaalisen kameran. Mutta koska se uhkasi filmibisnestä, se laitettiin kassakaappiin. Ja sitten näitä toisenlaisia ilmiöitä ei tarvitse hakea edes maailmalta. Mietitään vaikka Suomessa, miten Onnibus muutti kotimaan liikennettä. Ja tuli markkinalle komeat uudet punaiset bussit, lupaus aina halvasta hinnasta, ajatuksena se, että liikennöidään vaan niitä kaikkein kiireisimpiä ja tiheimpiä reittejä aina täysillä busseilla. Alussa säikähtivät muut bussiyhtiöt, joilla oli ehkä vähän toisenlainen traditio siinä hinnoittelussa ja siinä, miten kakkua jaetaan. Että kakun jaosto sovitaan ennalta ja sitten on vähän tämmöinen vanhan ajan herrasmieskulttuuri, en kutsu kartelliksi, koska se olisi jo vähän loukkaavaa siitä, miten hinnat asetetaan. Ensin muu bussiala loukkaantui. Tänne tullaan häiritsemään. Mutta vielä enemmän säikähti itse asiassa VR. Mutta VR suhtautui tähän asiaan analyyttisemmin. Entäpä jos voisi ajatella, että meidän junatkin olisi täydempiä? Ja he muutti hyvin perustavanlaatuisesti heidän hinnoittelumalliaan. Ja sen jälkeen reagoi Finnair, joka reagoi tosin tänäänkin ilmoittamalla Turun ja Tampereen reittien sulkemisesta. Mutta mikä oli lopputulos? Onnibus ajautui vakaviin taloudellisiin vaikeuksiin, joutui uudelleen mitoittamaan toimintaansa, toimii yhä, mutta vähän toisenlaisessa kehyksessä. Muu bussiala oli pakotettu seuraamaan. Pelivoittajana selviytyikin ehkä se odottamattominen pelirinteinen valtionyhtiö VR, jonka junat voitti markkinaosuutta. Tämä oli esimerkki sitä toisenlaisesta luovasta tuhosta. Mutta suurimmat osa yrityksistä tapaa ottaa markkinat aika annettuina. Se, että ikään kuin on kaksi ulottuvuutta. On markkinan käyttäytyminen ja toisaalta markkinan rakenne. Suurin osa yrityksistä ajattelee omaa pelipaikkaansa niin, että no ne rakenteet on tämä on se meidän arvoketju, nämä on meidän alihankkijoita, nämä on kumppaneita, nämä on jakelijoita ja siinä se on. Ja asiakaskin on aina samanlainen. Ja se me tiedetään, mitä se haluaa tai se kertoo meille, mitä se haluaa. Mutta kun sitä markkinaa voi myös muovata. Yritys voi menestyä olemalla markkinaohjautunut, mutta se vielä suurempi menestys tulee, kun yritys on markkinoita ohjaava. Fiksuimmat yritykset toimialasta riippumatta ja koosta riippumatta on niitä, jotka pystyy muovaamaan sitä markkinaa. Voi muovata markkinan käyttäytymistä. Keksiä uudenlaisia ikään kuin ajureita sen asiakkaan käyttäytymiselle. Varmaan jokainen meistä tässäkin salissa ja siellä verkossa on huomannut, että itse asiassa joitakin asioita ostaa ihan eri kriteereillä kuin 10 tai 20 vuotta sitten. Ja tietysti me halutaan aina ajatella kuluttajina tai yrityspäättäjinä, että tämä valistuminen on tapahtunut sisäsyntyisesti, että me ollaan vaan oivallettu jotakin asioita paremmin. Tosiasiassa meitä on vähän tuupattu. Tämä thalerilainen ajatus siitä, että ikään kuin antaa asiakkaan tehdä se valinta, mutta autetaan häntä tekemään parempi valinta. Ja sitten hän on hyvillään siitä, kun se oli hänen oma oivalluksensa. Tai sitten voidaan muuttaa markkinarakenteita. Ikään kuin lisätä toimijoita, vaikkapa, että me ei haluta jaella tuotetta itse, vaan halutaan siihen kumppaneita, jotka jakaa riskin. Tai, niin kuin se historiallisestikin useimmin on käynyt, poistetaan toimijoita. Ikään kuin halutaan tiheämpiä, tiiviimpiä, integroituneempia arvoketju. Aikanaan suomalainen matkailuala, tai oikeastaan matkatoimistoala, muuttui sitä kautta, että matkatoimistoista Finmatkat päätti, että he lopettaa myymisen näiden itsenäisten pienten paikallisten matkatoimistojen kautta.
jotka oli perinteisesti olleet seuramatkojen tärkeä jakelutie. Koko muu toimiala, aurinkomatkat, Tjäreborg isoimpina, ajatteli, että noihän on aivan umpihulluja, ne on saanut halosta päähänsä. Että varmasti menee nurin ja me otetaan markkinat. Mutta itse asiassa kuluttaja olikin jo valmis siihen. Finnmatkojen verkkomyynti oli toimiva, puhelinmyynti tuki sitä. He sai kevyemmällä kustannusrakenteella pidettyä vanha markkinaosuutensa, jopa kasvatettua sitä. Ja se hintalupaus oli vahva, koska niin paljon sitä ylimääräistä tavallaan kuloa jäi sitä välistä pois. Koko muualla seurasi perässä. Ikään kuin markkinarakenteita voi myös muovata, vaikka ne olisi vuosikymmeniä olleet hyvin staattisia. Ja ne ihan parhaat yritykset onnistuu muovaamaan molempia, sekä käyttäytymisiä että rakenteita. Ennen kuin mennään keskusteluun, mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Me voidaan keksiä uusia kategorioita. Täällä meilläkin on varmaan aika monella Applen laitteita, mutta ei suinkaan pöydällä tietokoneena, vaan kännykkänä, sekään ei ole uutta, mutta älykellona, tablettina. Mä itse vedän tämän keskustelun tabletin avustuksella. Ihan hyvin tulin toimeen ennenkin, mutta uusi kategoria synnytettiin ja muut sitten liittyen seurasi. Toiset yritykset muovaa markkinaa keksimällä meille uusia tarpeita. Sellainen yksi kiinnostava esimerkki, jota paljon opiskelijoiden kanssa käyttää, on vitamiinivedet. Vielä joitakin aikoja sitten meillä oli ihan ok syödä omena erikseen ja juoda lasivettä. Mutta nyt, koska olemme kiireisiä ihmisiä, niin nämä pitää yhdistää, että kaikki ne omenan hyvät aineet on siinä vedessä. Ja vesi, joka pullotettunakin maksoi 70 senttiä, maksaa nyt 3,40. Meille syntyy uusi kategoria ja uusi tarve. Joskus voi keksiä uuden segmentin. Asiakkaat, jotka ei aikaisemmin olleet meidän palveluiden piirissä. Ne oli liian kalliita, liian saavuttamattomia, niin yhtäkkiä pääseekin asiakkaiksi. Jos ottaa sitten taas yritysmarkkinan puolelta esimerkin, niin se, että miten suomalaisia tai pohjoismaiset toimijat, Visma ja käytännössä Accountor on uudistaneet tilitoimistopalvelualaa. Pienimmilläkin yrityksillä on nykyään varaa tilitoimistopalveluihin ja ammattimaiseen kirjanpitoon, koska heidät on pistetty palvelemaan itse itseään. Kuitit pitää skannata ja tavallaan asiakas tekee ison osan työstä, jolloin sitä laskusta muodostuu kohtuullinen. Toisinaan kysymyksessä onkin uusi preferenssi. Meidät asiakkaana saadaan arvottamaan erilaisia asioita. Jotkin asiat on ilmeisiä. Me kiinnitetään ihan eri tavalla huomiota vaikka teknologisen laitteen sähkön kulutukseen tai vaatteen kestävyyteen, mutta on myös sellaisia niin kuin muutoksia, jotka on tavallaan ehkä muuttaneet meidän tapaa ajatella yli kategorioiden. Kun IKEA tuli markkinoille, he muutti itse asiassa meidän suhdetta kodin sisustukseen. Kestävyyteen en ota tässä kantaa, mutta aikaisemmin kun perhe osti sohvan, ostettiin sohva, joka varmasti kestää niin, että se voi ylpeydellä sitten antaa seuraavalle sukupolvelle, ja siitä on kilpailua. IKEA toi ajatuksen siitä, että ehkä me myydäänkin sohva, joka on nyt hyvän näköinen ja sopii täydellisesti juuri siihen asuntoon, ja ehkä se ei sitten 5 vuoden kuluttua ole kovin edustava, mutta sitten onkin uuden sohvan aika. Ja nyt jos kysymme itseltämme, että kuka meistä haluaa mummin vanhan sohvan, niin vähemmän käsiä nousee kuin aikanaan. Kestävyys on toki se haaste. 2 vielä. Uusi ansainta. Miten käytännössä tehdään se raha? Kuka palvelusta maksaa? Kuka sen käyttää? Kuka tekee ostopäätöksen? Se, että vaikka miettii useita lapsille kohdennettuja pelejä. Lapsi käyttää, lapsi ei maksa itse. Lapsi tekee kuitenkin ostopäätökset. Suomalainen Habbo Hotel aikanaan kehitti tämän mallin, jossa ikään kuin maksaja ja käyttäjä erotetaan kokonaan. Näitä löytyy lukemattomia erilaisia. Harva meistä haluaa maksaa verkon sisällöistä, sen takia mainostaja maksaa sen. Ja joskus se innovaatio voi olla aika arkinenkin. Tavallaan, että ei siinä olekaan mitään kauhean radikaalia. Että se ei Nobelia voittaisi, mutta se voi silti olla voimakas. Katsotaan vanhoja olemassa olevia konsepteja, mietitään, miten niistä tulisi parempia. ABC-ketjuna valtasi valtavan markkinaosuuden, ei pelkästään Suomen huoltoasemakaupassa, vaan myöskin ruoan
ja itse asiassa ravintola-alan palveluntarjoajana. Vanha-aikainen bensa-asema, bensapumput, myymälä, jossa myydään autoihin liittyviä tarvikkeita, Dallas-pulla ja painunutta kahvia. Sitten siellä on pikapesu autoille ja huoltokorjaamo. Suurin osa neliöistä on tuottamattomia. ABC päätti jättää tuottamat neliöt pois. Pikapesu lähtee, koska se oli kiireinen vaan perjantaisin 3 jälkeen. Ja muuten se oli tyhjillään. Seuraavaksi lähtee huoltokorjaamo, koska autoista on tullut tietokoneita eikä niitä parane enää niin kuin mennä itse roplaamaan. Ja korvataan se kahvipannu kunnollisella ravintolalla ja pikaruualla ja laajennetaan sitä tilaa. Tuodaan tuulilasin pesunesteen tilalle itse asiassa ruokakauppa, koska kuluttajista on koko ajan tullut huonompia suunnittelemaan arkeaan, että he havahtuu yhdeltä yöllä siihen, että heillä ei ole mehua eikä maitoa. Ja lisätään jotakin, mitä aikaisemmin missään kategoriassa ei ollut. Pestään vessat. Se on ABC:n yksi keskeisempiä innovaatioita, joka on itse asiassa lisännyt sen preferenssiä näiden ketjujen joukossa. Mikään näistä ei ole yksistään radikaali innovaatio, mutta yhdessä paketoituna vanhat asiat tulivat uudeksi. Ja tähän on hyvä lopettaa tämä luento ja siirtyä meidän keskusteluosuuteen. Meillä on täällä hieno joukko vieraita ja kaikki on täällä vähän, niin kuin jo kuvasinkin, eri syistä. Mä kiinnittäisin kuitenkin tässä välissä huomiota tähän tuolla ruudulla näkyvään QR-koodiin, tai jos tykkää kirjoittaa, niin sieltä löytyy myös osoite. Sieltä voi laittaa kysymyksiä ja meidän kollegat täällä sitten varmistaa, että ainakin osa niistä ehditään vastata. Kysymyksiä mielellään lähtetään myös sieltä verkon yli. Tällä salissa voi kysyä myös ihan perinteisin viittausmenetelmin. Mutta ensimmäisenä mä ottaisin keskustelussa esiin Danielan. Novita, perinteikäs perheyritys, Helsingin Villakehräimä oli se nimi, jolla itse asiassa taisi esiintyä vielä silloin, kun me tutustuttiin aikanaan. Kun me tutustuttiin aikanaan, neulominen tai kutominen ei ollut kovin suosittu harrastus ja asiakkaiden keski-ikä taisi olla aika korkeakin, varovaista nyökkäilyä. Ja nyt itse asiassa meillä on kansainvälisiä neulelehtiä, jotka myy aivan hurjaan hintaan sisältöään. Nuoret neuloo, myös miehet neuloo. Ja Novitalla on Suomessa ollut tässä tarinassa itse asiassa valtavan iso rooli. Mistä se ajatus aikanaan lähti, että tämän tavallaan vähän ehkä harsuuntuneen ala voi keksiä uudelleen? Joo, eli noin 25 vuotta sitten Pekka taidettiin ekaa kertaa tavata. Yläasteella haluan huomauttaa. Juuri näin. Ja silloin Novita möi sukkalankaa eri harmaan sävyissä ja meidän tämä keski-ikä taisi olla 65 plus, muistaakseni. Ja se ensimmäinen asia, mitä me lähdettiin silloin tekemään, oli se, että haluttiin lähteä myymään muodikasta elämäntapaa. Eli haluttiin tarjota koukuttavaa mielihyvää ja onnistumisen elämyksiä ja tämä meidän tuote, käsityölangat, sehän on vähän kuin ruokaa, eli siihen tarvitaan niitä innostavia ja inspiroivia reseptejä, niin niitä lähdettiin sitten tarjoamaan muun muassa lehtien muodossa. Sen lisäksi niin, lähdettiin myös miettimään, että haluttiin olla siellä, missä kuluttajat oli. Et perinteisesti myytiin lankoja pienissä erikoisliikkeissä ja käsityökauppoissa ja 90-luvun lopussa lähdettiin vahvasti siirtymään erilaisiin supermarketteihin, hypermarketteihin. Ja Suomi on varmaan ehkä ainut maa koko maailmassa, missä jopa huoltoasemilla mainitsit ABC, jossa myydään myös käsityölankoja ja myöskin lähekaupoissa myydään käsityölankoja. Eli haluttiin siirtyä sinne, missä kuluttajat liikkuvat. Ja tietysti 2000-luvun alussa niin siirrettiin tosi vahvasti verkkoon. Eli Novita oli varmaan niin kuin alan pioneeri ja avattiin ihan 2000-luvun alussa oma verkkokauppa, mutta myös iso tällainen verkkoyhteisö, missä sitten tällainen klubi meidän kuluttajille.
Ja sitten viimeiset vuodet niin ollaan oltu tosi aktiivisia myös sosiaalisessa mediassa. Tämän lisäksi niin yksi tosi tärkeä asia, millä me ollaan myös haluttu vahvistaa sitä brändiä, on ollut se, että me ollaan haluttu tehdä tosi paljon yhteistyötä muiden yritysten, yhdistysten, henkilöiden kanssa, joka jakaa samaa arvomaailmaa kuten me. Eli ollaan tehty yhteistyötä Marttojen kanssa ja opettajien, käsityöopettajien kanssa. Suomi on muuten ainut maa myös mun tietääkseni koko maailmassa, missä edelleen opetetaan koulussa neulontaa. Se ei myöskään ole mikään itsestäänselvyys, mutta sen lisäksi ollaan tehty tosi paljon yhteistyötä esimerkiksi muumien kanssa, Arabian kanssa, Paulikin Juhlamokan kanssa ja nyt viimeksi esimerkiksi Fatserin kanssa, ja sillä tavalla saavutettu myös paljon uusia kohderyhmiä. Ja ehkä se kaikista tärkein on se, että jo 25 vuotta sitten niin päätettiin laittaa se asiakas keskiöön. Ja nyt viime vuosina niin ollaan käytetty tosi paljon Bezosin ja Amazonin suosima Working Backwards-malli, eli mietitään, että mikä on se asiakkaan ongelma ja miten me voidaan sitä ratkaista. Et esimerkiksi nyt, kun ihmiset pandemian aikana, ne on ollut enemmän kotona, on ollut enemmän aikaa harrastaa, ja moni on innostunut neulomisesta, niin ollaan mietitty, että kun se ongelma siellä on, että hei, että mä halusin ryhtyä neulomaan, mutta mä en osaa, miten mä pääsen alkuun, niin ollaan lähdetty sitä tosi paljon miettimään. Ja sen perusteella lähdetty miettimään, että halutaan tarjota sellaisia lankoja, tuotu uusia tuotteita markkinoille, että nopeasti, helposti pääsee aloittamaan. Samaten tuotu helppoja neulemalleja, knit-kittejä, missä on kaikki tarvikkeet yhdessä, lanseerattu subscription-malleja, tällaisia tilausmalleja, ja kaikkien keinoin yritetty miettiä, että miten me voidaan helpottaa sitä kuluttajan elämää, myös käyttäen hyväksi esimerkiksi sosiaalista mediaa, tehty tällaisia opetusvideoita YouTubessa. Eli kyllä mä voisin sanoa, että se lyhyt vastaus on asiakaskeskiön, ja sitä on niin kuin määrätietoisesti tehty pitkän aikavälillä. Jos tuosta vähän reflektoi, niin se on varmasti ihan totta, mutta minusta yksi asia on myöskin se, että se kynnys ryhtyä neulomaan ja kokeilla on madaltunut aika paljon. Nimenomaan se on ollut se tavoite. Sehän oli, käsityöthän oli ylpeyden aihe, vaan oli, jos oli tosi hyvä. Ja minusta tuntuu, että tällä hetkellä eniten somessa tykkäyksiä saa kuvat vähän epäonnistuneista lapasista ja paidoista ja näin poispäin. Se on niin kuin tavallaan tehty lähestyttäväksi. Vielä kun huomioitaan pitkän perheyritystaustan ja sen sukupolven vaihdoksi, joka silloin 12 vuotta ennen sun toimitusjohtajuutta sitten tapahtui plus miinus, niin kuinka iso merkitys tässä uudistumisessa oli se, että sä olit itse tehnyt uraa vähän toisenlaisessa ympyrässä kansainvälisemmin ja ehkä tämmöisen enemmän muodin ja kauneuden kuin käsityön parissa. Mitä sä luulet, mikä rooli sillä oli? Kyllä mä uskon, että sillä oli aika iso rooli varmasti, että kyllähän siitä, kun mä olin itse ollut kansainvälisessä amerikkalaisessa kosmetiikkayrityksessä ja siellä markkinointia vetänyt kansainvälisesti, niin kyllä tämä, että niin kuin sitä elämäntapaa, niin kyllä se ajatus varmasti sieltä tuli. Ja se, että tuodaan niitä trendejä, tuodaan trendisävyjä ja millä tavalla saadaan niin kuin kuluttajat innostumaan, niin ihan varmasti se sieltä alkuperin tuli. Mutta kyllä niin kuin, eihän yksin menestytä, vaan kyllä niin kuin yksi todella tärkeä asia oli se, että rakentaa ympärille niin kuin todella hyvä tiimi ja sitten yhdessä sen tiimin kanssa saada muut innostumaan ja yhdessä tekemistä. Siitähän yleensä on kysymys. Ja vielä ennen kuin siirrytään eteenpäin, niin kysymys siitä, että perinteikäs hieno perheyritys, vahva traditio, kuinka helppo näitä uusia ideoita on ollut myydä edelliselle sukupolvelle, joka on kuitenkin myöskin näkemykseltään aika vahva tässä bisneksessä? No mä oon siinä tavalla ollut onnekkaassa asemassa, että mun isä, joka sitten niin kuin periaatteessa jatkoi sitten perinteisissä perheyrityksissä hallituksen puheenjohtaja, niin hän on aina ollut sellainen visionääri. Ja hän oli siinä tavalla, niin kuin antoi mulle tilaa ja mun ideoille, ja että on ollut vahva tuki sitä kautta. Mutta totta kai täytyy muistaa, että kyllä siellä niin kuin hallituksessa on käyty aika monta aikalaista vääntöä, varsinkin kun lähdettiin esimerkiksi omaa verkkokauppaa avaamaan, niin kaikki oli sitä mieltä, että ei missään nimessä, että miten ne iso keskusliikkeet asiakkaat sanoo, kun lähdetään niin kuin tähän. Mutta mun mielestä pitää olla rohkeutta kokeilla.
Ja sitten jos ei aina mene niin kuin on niin kuin ajateltu, niin sitten fail fast, mutta niin kuin, kyllä sitä rohkeutta pitää olla, jos haluaa menestyä. Ja onneksi mä oon saanut sitä tukea, mutta kyllä vähän vääntöä on välillä ollut, täytyy myöntää. Pientä vääntöä. Pientä vääntöä. Otetaan vähän kentän ehkä toisesta laidasta Timo. Jos Danielan tarina on niin kuin tarina hienon perheyrityksen uudistumisesta, ikään kuin kuitenkin pysymisestä sen saman kategorian äärellä, sen vaan niin kuin uudelleen keksiä, niin sä sitten taas Emmyn tarina edustaa sitä, että on syntynyt kokonaan uusi toimiala. Ja Emmy siinä on hakenut nimenomaan niin kuin ehkä enemmän niin kuin just volyymiä ja tavoittavuutta niin kuin sen digitaalisemman toimintamallin ja muun kautta, niin miten sä näet, että te olette uudistaneet muodin alaa? Jos me ajatellaan, kuuluuko tämä? Jos me ajatellaan käytön tavaran kauppaa, nimenomaan käyttöjen vaatteiden kauppaa, niin se on viimeiset 20 vuotta ollut tämmöistä kuluttajien välistä liiketoimintaa, on ollut tori.fi, on ollut Facebookin markkinapaikat, sitä ennen fyysisiä kirpputoreja, jotka dominoivat sitä markkinaa. Vuonna 2015 alkoi tämmöinen iso vaihesiirtymä, silloin tuli ensimmäiset digitaaliset markkinapaikat, jotka hoiti vaatteita myyville ihmisille tämän koko homman avaimet käteen palveluna, ja samoin toimi sitten ostaja-asiakkaille ihan niin kuin mikä tahansa verkkokauppa. Ja tämä disruptoi sitä alaa sillä tavalla, että ne ihmiset, kenellä on jotain muutakin tekemistä elämässään kuin myydä käytettyjä vaatteitaan, niin halusi ostaa tätä palveluna, ja tämä on auttanut valtavirtaistamaan sitä. Tässä on ollut myöskin samaan aikaan, nyt kun sä puhuit tuossa äsken markkinarakenteesta, sen muuttumisesta, myöskin markkinan käyttäytymisen muutoksesta, niin tässä on iso ilmiö ollut siinä, että brändit ja vähittäiskauppa, erityisesti ne edelläkävijäyhtiöt, jotka ymmärtää sen, että tässä maailmassa tulee olemaan yksi ainoa talous, ja se on kiertotalous, niin on lähteneet mukaan tähän peliin, ja he on ymmärtäneet, että pitää partneroitua tämmöisten toimijoiden kanssa, ja muodostaa semmoisia rakenteita, millä reformoituu vähittäiskauppa, reformoituu brändien tekeminen sillä tavalla, että tuote voidaan myydä kannattavasti useaan kertaan, eikä vain yhtä kertaa, ja sen jälkeen se päätyy jonain päivänä kaatopaikalle. Tämän tyyppisiä asioita tässä on taustalla. Historiallisestihan niin kuin kiertotalous tavallaan kiinnosti, se alkoi ehkä isossa mittakaavassa, ajattelee niin kuin globaalisti, niin Amazonin kautta, kun Amazon päätti avata tavallaan sen siihen aikaan vielä hyvin kirjapainotteisen niin kuin tavallaan alustansa, niin antikvariaateille ja divareille, käytettyjen kirjojen myyjille. Aikaisemmin uusi ja vanha myytiin aina eri paikasta, ja sitä kautta siitä tuli ihan luonnollista, että aika moni tutkijakin on hankkinut monet kirjat käytettynä eikä suinkaan uusin. Mutta jos mietitään vielä tätä valtavirtaistamista, tässä kohtaa voi rehellisesti tunnustaa, että on ehkä silleen se sukupolvinen asia, että kun meidän vanhan kotitalon kivijalka Helsingin keskustassa oli tulossa Vintage UF, niin mä muistan hallituksessa vastustaneeni tätä, koska se vaikuttaa taloyhtiön ilmeeseen ja todennäköisesti varmaan arvoonkin negatiivisesti. Eikä tästä nyt ehkä ihan vuosikymmeniä ole, kun oli vielä tätä mieltä. Ja nyt sitten tuntuu, että joka korttelissa on kivijalkamyymälää verkossa omat toimijansa. Mikä tekee Emmystä erilaisen siinä kilpailukentässä, joka on syntynyt tosi nopeasti? No kyllä se iso taustatekijä on siinä se, että jos verrataan fyysiseen kauppaan, niin tuote on nähtävillä sadoille tai maksimissa jollekin tuhansille ihmisille, mutta siinä kohtaa, kun käytetty tavara, vaikka joku meidän päällä olevista vaatteista nousee pilveen, niin se on saatavilla useille miljoonille ihmisille, voidaan jopa 10 miljoonille ihmisille, mekin toimitaan Euroopan unionin laajuisesti tässä, niin tämä on tietysti yksi iso siirtymä tässä taustalla. Eli sen tavaran ikään kuin likviditeetti paranee, ja tällä tavalla yhä suurempi osa tavarasta saadaan myytyä, ja tämä taas ruokkii sitä, että ihmisten kannattaa myydä tuotteita, kun ne todennäköisesti myydään. Eli kyllä tämä tavallaan digitalisaatio ja markkinapaikkaistuminen, mikä jatkuvasti tapahtuu, niin se on siellä iso taustatekijä. Tästä markkinapaikkaistumisesta muuten ei kovin paljon puhuta, koska sitä ei hirveästi mitata, mutta yhä suurempi osa kaupasta tapahtuu erilaisten markkinapaikkojen läpitte, eli käytännössä tämmöisen parittamisbisneksen kautta, jos voi vähän rumasti asiaa todeta. cdon.com on hyvä esimerkki tästä, tori.fi-volyymit kasvaa jatkuvasti, ja samoin kasvaa vertaisvaihdanta, eli ihmisten välinen
tuotteiden ostaminen ja myyminen. Ja nämä on muuten sellaisia asioita, että nämä ei näy bruttokansantuotteessa, että jos minä myyn Pekalle sohvaa ja hän myy mulle vanhan taulunsa ja vaihtaa 10 000 omistajaa näin, niin ei se näy PKT:ssä, mutta molempien hyvinvointi kasvaa, että meillä on vaikka vanhat mittarit tässä, mutta se on tietysti kansantaloustieteilijöiden haaste sitten. Toi on itse asiassa kiinnostava huomio sikäli, että se varmaan jättää tavallaan tämän toimialan tai toimialojen kasvun vähän niin kuin varjoihin silleen, että sitä ei niin kuin pysty todentamaan ja näkemään samalla tavalla kuin tämmöisten perinteisten luokiteltujen toimialojen. Jos vielä ajattelee asiakkaan matkaa, te luotatte vahvasti siihen digitaaliseen ketjuun. Ja jos puhutaan tästä arvoketjusta ja arvoverkosta, niin logistiikka on aika isossa roolissa. Mikä sun mielestä on ollut teille se isoin kysymys, millä te olette saaneet sen ratkaistua, että se toimii sitten molempiin suuntiin? Niin tämän perinteisen lineaaritalouden logistiikan rakenteethan on suunniteltu silleen, että on yksi tuote ja silloin EAN-koodi persuksessa ja näitä sitten tehdään tuhansilta, 10 000 miljoonia kappaleita. Sitten kun me tullaan second hand toimialaan, niin kaikki tuotteet on yksilöitä. Tämä takki tai joku teepaita, niin se ei ole samankokoinen enää second handina, kun se on uutena ostettu, ne mitatkin vanhenee siinä vuosien varrella niin edelleen, niin kaikki nämä logistiikkatietojärjestelmät on tehty uusiksi. Hinnoittelulla on iso merkitys, eli datakannat, joka kertoo, että mihin hintaan tosiasiallisesti minkäkin brändin, minkäkin kokoinen ja minkäkin värinen tuote myydään, niin nämä kaksi asiaa on molemmat semmoista, että tarvitsee koko ajan täysin niin kuin alusta tehdä. Eli periaatteessa koko tämä arvoketju, siitä toimitusketju ja sitä tukeva ja sitä optimoiva data, niin on täytynyt tehdä alusta ja kerryttää se data niin kuin manuaalisen työn kautta niin kuin aluksi, niin se on varmasti se isoin asia. Novitan tarina, Emmyn tarina, joka tietysti on vielä niin kuin suurimmalta osalta varmasti pitkällä edessäpäin, niin nämä on ehkä ne ääripäät. Ja jos puhutaan toimialojen uudistamisesta ja uudelleen muotoutumisesta, niin me puhutaan itse asiassa kakusta. Ja voiko vanhaa kakkua kasvattaa houkuttelemalla uusia asiakkaita tavallaan, vai onko se markkina annettu ja sitä pitää vain jakaa uudelleen ja odottaa, että heikommat kilpailijat jää jalkoihin, vai pitääkö löytää uusi kakku, mikä on tämä Timon kakku ehkä. Otetaan pieni polli, Anni, jos mä saan pyytää. Se löytyy sieltä Presemosta ennen kuin annan puheenvuoron seuraavaksi Sannalle. Tänään. Käykää vaan äänestämässä. Tosiaan siellä on semmoinen polli. Me ei nähdä nyt sitä tuolla meidän näytöllä, mutta siellä on QR-koodin kautta pääsee äänestämään sinne ja kerrotaan sitten hetken kuluttua tilanne, miten pollissa kävi. Hienoa. Annetaan ihan pieni hetki aikaa, mutta tämä on tämmöinen ehkä kevyt tapa suhtautua asiaan, vähän niin kuin virikekysymyksiä. Tehdäänkö Anni niin, että näkyykö se tuolla ruudulla vai jaksa ne tulokset sieltä? Mä voin kertoa täältä. Eli mikä on paras strategia kasvaa oli kysymys ja vaihtoehtoja oli jakaa tuttua kakkua ja ottaa isompi pala tai kasvattaa tuttua kakkua tai löytää uusi kakku. Ja nyt tilanne näyttää kyllä ehdottomasti siltä, että uusi kakku on löydettävä, koska 27 vastausta tällä hetkellä on löytää uusi kakkua. 12 on kasvattaa tuttua kakkua ja 0 on vastannut jakaa tuttua kakkua ja ottaa isompi pala. Oikein hyvä. Me ei ole siis kauhean aggressiivisia niin kuin ottamaan kilpailijalta, vaan pikemminkin löytämään uutta. Se on ehkä kuvaa tätä kauppatieteilijän lempeyttä, josta me ollaan tunnettu. Sanna, mitä ajatuksia tämä keskustelu sussa herättää tähän mennessä? Mistä se kasvava kakku syntyy ja koska tietää, että nyt pitää siirtyä eteenpäin? Kysymys on hyvin paljon myös ajoituksesta. Ja kolmanneksi ehkä kysymys on kyvykkyyksistä. Daniela puhui paljon siitä tiimirakentamisesta. Mitä ajatuksia tämä keskustelu tässä kohtaa sussa herättää? No, tavallaan akateemikon näkökulmasta niin me ollaan aika vanhojenkin ehkä freimien äärellä. Voidaan palata jonnekin Igor Ansofin kasvumarkkinamatriisiin tarkastelemaan sitä, että miten sitä kakkua voi kasvattaa. Ansoff aikoinaan totesi, että sitä kakkua voi kasvattaa sillä, että tämmöisellä markkinaläpäisystrategialla, eli myydään enemmän. Kasvatetaan pakkauskokoa tai keksitään joku ratkaisu. Et jos mennään ajassa taaksepäin aina siihen aikaan, kun meillä ei ollut vielä tämmöistä kaupallista appelsiinimehumarkkinaa, niin keskimääräinen kuluttaja söi puolikkaan appelsiinin aamupalalla.
Ja appelsiinin tuottajat halusivat saada myytyä enemmän. Niin keksittiin tehdä mehu, koska kun juotiin 2 desiä appelsiinimehua, se vastasi 4 appelsiinia. Eli saatiin hurja prosentuaalinen nousu sille kulutukselle. Ja tämä on yksi hyvin perinteinen keino kasvattaa sitä kakkua. Toinen on tietysti se, että löydetään niitä uusia käyttötapoja. Ja tämä appelsiinimehu on siinä loistava keissi, että me ollaan aina opittu ajattelemaan, että se oli se aamupalatuote, se appelsiinimehu. Ja aika paljonhan sitten brändit on tehnyt työtä sen eteen, että kouluttanut meitä kuluttajia, että hei, se voi olla välipalajuoma. Että meillä on itse asiassa Jungle Juice Bar on loistava kouluttaja, joka on opettanut meille, että itse asiassa smoothiet ja mehut ei pelkästään, ne on juomia, ne on pikaruokaa, ne on välipaloja, terveellisiä sellaisia. Ja sitten toinen on se, että me tarvitaan sitä, tavallaan, mitä Danielakin nosti, sen tietynlaista niin kuin koulutusta siihen niin kuin käyttämiseen. Ja mun mielestä aivan ihana mainos, joka sattui silmään, oli hiljattain TV:ssä pyöri tämä Valion leipoja tekee aina hyvää, en tiedä muistatteko, mutta se alkaa siitä, että just että kannustetaan ihminen leipomaan, ihminen, joka ei identifioi itseään leipojaksi tai neulojaksi. Että se mainos lähtee siitä, että jos sä osaat yhdistää maidon ja jauhot, niin sä pystyt leipomaan. Leivo pulla, leivo sämpylä, leivo kakku, leivo itselle, leivo kaverille, leivo naapurille, leivo keittiöön, leivo pakastimeen ja näin. Eli tavallaan se, että löydetään niitä uusia kohteita, että mihin voi leipoa. Ja mietin, että tuossa Danielankin keississä just se, että vaikka meillä olisi ollut ne perinteiset neulojat, niin se kysyntä sille harmaansävyiselle villasukalle, vaikka siellä lasten joukossa, niin ei ollut kauhean iso. Mutta sitten kun teille tuli nämä suffelibrändätyt jutut, niin se voi olla, että se antoi ihan niinku uudenlaisen motivaation sille neulojalle myös tehdä, koska silloin oli kohdemarkkina, jossa se tuote löysi sitten käytön. Eli lisätään sitä käytön määrää. No sitten tietysti toinen on se, että myydään lisää meidän uusia tuotteita meidän nykyisille asiakkaille. Ja Pekka tuossa nosti VR:n onnistujana, ja nyt itse kuljen Lappeenrannan ja Espoon väliä työmatkana, niin tulee tuossa VR:n palveluiden äärellä vietettyä jonkun verran aikaa, niin hän hiljattain lanseerasi tämän palvelun, että jossa matkustaja voi tilata näitä ravintolavaunun tuotteita suoraan sinne paikalleen. Eli ravintolavaunun tuotteet on ennallaan, asiakkaat on ennallaan, mutta nyt sekä nostetaan tavallaan palvelutasoa, koska meillä on kapasiteettirajoitus siinä, että kuinka monta ihmistä voidaan palvella siinä ravintolavaunussa, mutta myös koin tämän itselle hyvin puhuttelevaksi, koska kun kulen tuota väliä, niin on se takki ja huivi ja on se reppu ja läppärilaukku ja käsilaukku. Enkä halua jättää niitä yksin sinne paikalle siksi aikaa, että menisin ravintolavaunuun. Niin nyt se, että mun ei tarvitse raahata sitä kaikkea mukana, vaan mä saankin sen aterian siihen paikalle, eikä tarvitse aina ottaa sitä sämpylää tuosta rautatieasemalta illalliseksi. Niin aivan loistava. Eli löydetään uusia tapoja palvella sitä olemassa olevaa markkinaa tai asiakasta. No sitten kolmas keino, miten me voidaan kasvattaa sitä kakkua, on tietysti kehittää niitä uusia innovaatioita, uusia ideoita, että mitä me voidaan sitten tarjota sille asiakkaalle. Se voi olla uusi asiakasryhmä, se voi olla se mies neulomassa tai nuoret neulomassa tai näin poispäin, mutta me tarjotaan sitä jotakin uutta sille uudelle kohderyhmälle. Itse teen paljon tutkimusta kansainvälistymisestä ja kansainvälisestä markkinoinnista, niin tietysti kansainvälistyminen on yksi keino tarjota sitten niin kuin uutta uudelle markkinalle tai olemassa olevaa uudelle markkinalle. Ja tietysti viimeisin keino on tämä diversifikaatio, eli ehkä palataan sitten Emmyyn jossain määrin, missä meillä onkin uusi tuote uudelle markkinalle, jollain tavalla uudella tapaa niin kuin paketoituna. Niin nämä on kaikki sellaisia keinoja, millä me voitaisiin sitä markkinaa sitten kasvattaa. Mutta sitten jos tullaan siihen kysymykseen siitä ajoituksesta, että tavallaan jos mietitään sitä muutosta, että meidän täytyy joko synnyttää se muutos tai reagoida siihen muutokseen, niin se mitä kirjallisuus tähän sanoo, että milloin on oikea aika, niin se on nyt. Silloin kun asiat on hyvin. Koska tässä kohtaa niin sitä ajatusmaailmaa tavallaan niin kuin leimaa se tietynlainen tämmöinen niin kuin informaation saatavuus kautta toiminnanvapausparadoksi. Eli silloin kun se asia on uusi, niin meillä on hirveän vähän tietoa, että mikä niin kuin, tavallaan poistamaan sitä epävarmuutta siihen päätökseen liittyen. Mutta samaan aikaan meillä on valtava toiminnanvapaus päättää sitä, että me voidaan ratkaista se ongelma tekemällä tätä tai tota tai tota.
Ja sitten taas vastaavasti, että siinä kohtaa, kun me ollaan kerätty siitä ilmiöstä, muutoksesta tietoa, että miten siihen voisi kannattavasti reagoida, niin meidän toiminnanvapaus pienenee, koska muutkin toimijat on saanut sitä tietoa ja ne on tehnyt jo jotain ratkaisuja, niin meillä onkin vähemmän optioita enää tarjolla, että miten me voidaan reagoida siihen muutokseen. Ja tämä on mun mielestä mielenkiintoinen kysymys, mihin ehkä tänäänkin löydetään vastauksia siihen, koska me voidaan tuoda tähän vielä tämmöinen näkökulman rinnalle, että otetaan meidän startup-yrittäjä Sari ja korporaatio Kari, niin heidän tilanne on aivan erilainen. Sarilla on paljon helpompi lähteä tekemään riskikkäämpiä päätöksiä, koska hän ei ole sidottu siihen olemassa olevaan bisnekseen. Sarilla ei myöskään ole rahaa. Sarilla ei ole rahaa, tämä on hyvä pointti. Korporaatio Karilla on sitten taas ne olemassa olevat asiakkaat. Hänellä pitää olla paljon materiaaleja, millä hän voi vakuuttaa sen sidosryhmät ja päättäjät siinä yrityksessä, että meidän kannattaa ottaa tämä riski ja tämä on se suunta. Eli tavallaan se, että missä kohtaa sitä paradoksin vaihetta me ollaan ja milloin me pystytään tekemään päätöksiä, niin riippuu paljon siitä itse asiassa, minkä tyyppisestä yrityksestä me sitten puhutaan. Ja sitten niistä kyvykkyyksistä. Täällä on itse asiassa paljon minua asiasta enemmän tietäviä ihmisiä yleisössä, eli kyllä mä nostaisin metakyvykkyydet ja dynaamiset kyvykkyydet aika lailla keskiöön. Ja kun puhutaan kyvykkyyksistä, niin itse puhun kyvykkyyksistä yhdistäen resurssit ja sitten tämmöiset niin kuin valmiudet tehdä uusia asioita. Mutta keskeistä muutoksen kannalta on just se tavallaan se niin kuin kyvykkyyksien organisointi, että kuinka muutosvalmiita, kuinka joustavia ne kyvykkyydet on. Ja se, että kuinka hyvin ne olemassa olevat kyvykkyydet itse asiassa niin kuin tukee sitä uutta liiketoimintaa ja sitä muutosta. Ja mun mielestä me varmaan kuullaan A-lehtien osalta, teillä on mielenkiintoisia avauksia, että miten me on voitu hyödyntää sitä olemassa olevaa osaamista, mikä se on ja miten se kantaa sit siihen niin kuin uuteen liiketoimintaan ja muutokseen. Mutta sanoisin, että ennen kaikkea se on tämmöinen niin kuin sensing, seizing ja transforming kyvykkyys, millä me sitten pystytään niin kuin ratkaisemaan näitä asioita. Kiitos Sanna. Tästä tulikin hyvä tämmöinen prologi meidän kahteen seuraavaan keskustelijan, jossa itse asiassa on toimialoista ja ehkä omistuspohjasta huolimatta tiettyä samankaltaisuutta. Meillä on täällä Lea, Ylvan toimitusjohtaja. Ylva Hy-yhtymä oli ensimmäinen yritysluottamustoimi, mikä mulla oli. Mä olin siellä tärkeän kiinteistöjohtokunnan jäsenenä ja hallintoneuvoston jäsenenä, koska paikat jaetaan Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan opiskelijapoliitikoiden kesken, mikä synnyttää tietysti oman jännittävän hallintomallinsa, mutta se on sitten toinen asia. Silloin meillä oli menestyvät vuokrasopimukset, 2 kannattavinta oli Kaivopiha-kiinteistössä Helsingissä. Meillä oli Yhdysvaltain kulttuurikeskus, joka ei ollut ollenkaan hintaherkkä, vaikka vuokra nousi koko ajan, koska vastapäätä vain 100 metrin päässä oli Aeroflotin myyntikonttori, joka ei ollut koskaan auki, mutta jolla oli valtavasti taustatilaa, vaikka se oli vain 2 asiakaspalvelupaikkaa. Mutta niistä ajoista Ylva on sitten vähän muuttunut. Kerro Lea ensin tavallaan niin kuin, mitä Ylva on ja mikä on se matka ollut. Se on itse asiassa aika jännittävä toimiala siirtymien kokonaisuus. No kiitoksia. On jännittävä monialakonserni, jos sen näin sanoo, Ylva, entinen Hy-yhtymä. Ja mitä se tulee olemaan 150 seuraavan vuoden päästä on vielä jännä nähdä, mutta sillä historialla, mitä vanhaa ylioppilastalon rakentamisesta, kiinteistöbisneksestä me ei ole päästy eroon. Eli siinä ollaan edelleen todella vahvasti Kaivopihalla all in. Helsingin keskustasta joku näivettyvänä puhuu, ei me rakennetaan sinne hotellia, avasimme juuri vegaanisen ravintolan, me ollaan siinä täysin uskomme, että ihmiset jatkossakin kohtaavat ja syövät Helsingin ytimessä. Kiinteistöbisneksen lisäksi me edelleen myymme lounaita, eli ihmiset syövät sen 1,5 miljoonaa meidän unikafeissa. Eli henkilöstönähän meitä on 130, mutta siihen historiaan on mahtunut paljon sitä luopumista. Kilroy Travels, ehkä niitä tunnetuimpia. Siinä vaiheessa, kun hoksattiin, että tämä on ehkä pieni ristiriita taas tuon ilmastotavoitteiden kanssa, että se on ollut tärkeä avaus, kun Kilroylla on lähdetty viemään suomalaisia opiskelijoita maailmalle edullisten lentojen, edullisten matkojen perässä. Mutta sitten kun hoksattiin, että tässä voi olla tämä hiilipäästöllisesti kannustus on vähän eri kuin mitä haluamme jatkossa tälle planeetalle aiheuttaa, niin siitä on osattu luopua.
2000-luvun alussa. Isoja muutoksia ja murroksia. Kirjapainotoiminta tunnistettiin. Gaudeamus ei ehkä ollut semmoinen auringon nousun ala, vaan toisinpäin. Mutta osa on säilynyt edelleen. Portfoliosta löytyy toisaalta meillä ylioppilaslehti, joka juuri täytti 110, Unicafekin tänä vuonna 70 vuotta. Eli me ollaan perinteikäs yhtiö, mutta jonka on ollut pakko uudistua, muuttaa sisältä käsin toimialoja. Eli se, mitä voidaan tehdä kiinteistörakennussektorilla, on sieltä sisältä käsin tilaajana, rakennuttajana, muuttaa, vaatia vastuullisempaa. Mitä voidaan tehdä ravintolapuolella, myydä 40% vegaanisia annoksia, koska meidän asiakasryhmämme sen haluaa ostaa. Niin tämä on se, mitä tunne asiakkaa sitten ja tarjoa sille, mitä haluavat. Lea, jos jatkaa vielä tuosta Kilroista, minusta on hieno esimerkki, minkä nostit esiin, että siinä tavallaan kova ja pehmeä ajuri yhdistyi. No. Vaikka ei ilmastonmuutos ole suinkaan mikään pehmeä asia, mutta ilmastotietoisuus alkoi nousta ja se opiskelijoiden parissahan kaikki ilmiöt nousee aina ennen kuin ne valtavirtaistuu. Et ennen kuin yritysjohtajat kantaa huolta, niin opiskelijat kantaa huolta, vaikkei heillä siihen ihan valmiita ratkaisuja ole. Mutta toinen ajurihan oli myöskin tämä raadollisempi, joka liittyy matkatoimistoliiketoimintaan, että se opiskelija osasi käyttää tätä netiksi kutsuttua asiaa, ATK:ta ja internetiä ihan hyvin ja huomasi sen, että itse asiassa se lipu saa vielä halvemmalla, kun palvelee itse itseään, joka oli sitten se tylympi ajuri. Nimenomaan. Tämä murros on ollut ehkä semmoinen ennakointi, mitä mä edelleen sanoin, että mä joka vuosi hämmennyn, kun päättäjät vaihtuvat ympärillä ja ne ideat, mitä sieltä ylioppilaskunnasta tulee, on ihania. Se pitää hereillä, se pitää edellä, mutta toisaalta vaatii sen, että ollaan aina todella ensimmäisiä kaikessa. Ehkä mä tiedän, että sä et sorru oma kehuun, mutta se täytyy sanoa, että omistuspohjaltaan tällaisen yhtiön toimitusjohtajuus vaatii poikkeuksellisia argumentatiivisia taitoja ja tämmöisiä niin kuin erilaisten ajureiden yhteensovittamista. Et nyt ei puhuta mistään perinteisestä yrityksestä. No on, ja täytyy sanoa, että kyllähän se kirpas silloin, kun meillä on omistajastrategia, joka poissulkee myös vuokralaisia. Eli ei vaan meidän sijoitussalkku, jossa on osakkeissa koroissa poissulkua, kuten kovin moni muu, vaan mehän luovuimme puolustusteollisuudesta, tuosta Patriaa aina kuvattiin meidän kiinteistön yllä se valomainos, niin ei, meillä ei myöskään ole enää uhkapelejä, eli Veikkaus ei toimi enää tiloissamme. Me suljetaan myös vuokralaistuloja, jos näin kapitalistina ajattelen, niin koska omistajamme tahto on näin. Pitkäaikaisena kaupunkipoliitikkona ja tämmöisenä esteetikkona, mä olen hyvin iloinen, että se ikuinen bingo lähti siitä Kaivokadulta pois ihan visuaalisista syistä. Mutta vielä ihan tähän kohtaan, teillä on kiinnostava uusi hanke, kun te olette uskaltaneet lähteä pitkän sillan pohjoispuolelle. Miten tämä kiinteistöjen rakentaminen ja omistaminen ja ympäristö siinä kohtaa? No meistä jää jälki Helsinkiin pysyvästi, eli todella halutaan rakentaa 18 000 neliön Lyyra-korttelia, voitettiin tontin luovutuskilpailu 2017 ja keskellä koronaa tämä on ollut pitkään Suomen kallein monttu, jos mä näin sanon tuossa Ympyrätalon takana, mutta nythän se nousee. Meillä oli luovutus tuossa tammikuussa ensimmäiseltä osalta ja nimekkäitä vuokralaisia, jotka luopuvat Munkkivuorossa sijainneista IBM nimeltä, niin hyvin autopaikkavaltaista bisneksestä tullakseen raiteiden ääreen on se tulevaisuus, johon me rakennetaan uutta Helsinkiä, on suoraan Hakaniemen metron yläpuolella ja uskotaan ja nähdään tämä vuokralaisista, että sille on kiinnostusta ja halua. Tuossa näkee ehkä sen asiakkaankin muodonmuutoksen, että enää se päätöksentekokriteeri ei ole se maksimimäärä autopaikkoja, vaan itse asiassa IBM:nkin aikanaan niin stereotyyppiset osaajat niin haluaa liikkua julkisilla. Juuri tämä, ja ennen kaikkea mä uskon siihen hybridirakentamiseen, mikä on tullut jäädäkseen, niin kuin meillä Lyyra edistää, ja toisaalta myös siihen, että senkin voi tehdä tilaajana vastuullisesti, kierrättää 97% purkujätteestä. Jos ei tilaajasta vaadi, niin kuka? Jos ei vaadita sitä, että siellä on työmaalla inklusiivista toimintaa, oli meillä vaikka Ramadanin aikana ihan omat rukoilumatot sille puolelle, jotka sitä meillä tarvitsi työntekijöistä. Huomioidaan tämmöisiä ihan perusasioihin. Uskotaan, että siellä työmaalla on parempi henki, lopputuote on parempi, kun huomioidaan. Tilaajalla on valta. Hyvä. Heli, sä oot kuunnellut nyt tässä kollegoita ja sä oot nyt riittävän pitkään ehtinyt katsoa uutena toimitusjohtajana, aina tuoreena johtajana A-lehtiä, jossa kaikki lähti apulehdestä. Alkuperäinen konsepti oli työttömän apu, jossa työttömät ansaitsevat rahaa myymällä lehtiä ja nyt se on jotain ihan muuta. Kun sä katsot vielä vähän niin kuin tuoreen silmin sitä konsernia, niin minkälaisen matkan sä siinä näet ja mikä se logiikka sitä on ohjannut?
No mä voisin ehkä tarttua tuohon kyselyyn tai tuohon polliin. Sori Heli, keskeytetään Anni. Onko tulokset muuttuneet? Sinne on varmaan joku vastaus tullut lisää. Onko kukaan, joka haluaa pitää vanhan kakun, mutta viedä kilpailijan palan? No on tullut lisää vastauksia tänne ja 3 henkilöä on sitä mieltä, että jaetaan tuttu kakku ja otetaan isompi pala. No hyvä. Mielipidettä on. Hyvä, mä arvasin, että Heli arvostaa tätä. Mitäs ne muut vastaukset? 21 henkilöä on sitä mieltä, että kasvatetaan tuttua kakkua ja 34 sitä, että löydetään uusi kakku. Ja näillä mennään. Ole hyvä, Heli. Joo, koska mun elämänkatsomus on se, että tämä johtaminen on nykyään semmoista renesanssimiehen hommaa, että pitää tehdä noita kaikkia valitettavasti samanaikaisesti useimmissa yhtiöissä. Et me ei voida niin kuin jättää sitä nykyistä ja siitä pitää huolta ja mielellään vähän kilpailijoita kampittaa ja voittaa heiltä osuutta. Ja sitten samaan aikaan pitää huolehtia sen markkinan koosta. Etenkin markkinajohtajan on hyvä huolehtia markkinan koosta, koska silloin saa sen isomman palan. Ja sitten pitää koko ajan keksiä uutta. Ja se on ehkä sellainen niin kuin johtamishaaste, että miten nämä tasapainotellaan niin, ettei synny sellaista väärää arvoasetelmaa, että jotkut henkilöstöryhmät vaikka arvokkaampia, kun ne on new businessessä töissä tai ne on siellä vanhan bisneksen puolella. Ja tavallaan niin kuin se ihan retoriikasta alkaen se koko johtamisjärjestelmä pitäisi saada sellaiseksi, että nämä kaikki 3 on mahdollisia ja että niitä mitataan, ne saa panostuksia sopivan siivunsa mukaan ja niin edelleen. Että ehkä A-lehdissä, kun meillä on tosiaan tämä medialiiketoiminta edelleenkin meidän toiseksi suuri liiketoiminta. Meidän suuri liiketoiminta on itse asiassa Finnish Design Shop -verkkokauppa, jonka myynnistä yli puolet tulee ulkomailta. Sitten meillä on Keskisen kello, meillä on Weekend Bee ja meillä on vielä Genero, joka on kasvumarkkinointitoimisto. Niin meidän se yksi resepti vaikuttaisi olevan, tässä puolen vuoden kokemuksella on tätä mieltä, että meillähän on nämä yritysten perustajat puikoissa edelleen. Eli he on ne tyypit, jotka on sielunsa palolla ja verellä ja hiellä ja kyynelellä rakentanut jonkun sellaisen kokonaisuuden, johon sitten me on tultu ikään kuin sijoittajiksi. Ja meillä on niin kuin ne hartiat ja sitten monenlaista taidollista apua, jolla sitten voidaan yhdessä niin viedä sitä eteenpäin. Niin, eli nämä konserniyhtiöiden itse asiassa perusteet on edelleen kyydissä mukana, voi sanoa, että kaikkialla. Kyllä, näin on. Ja jotenkin siinä ehkä tulee tämä startup-puhehan on Suomessa musta hirveän hurmaava, että silloin kun minä opiskelin täällä Helsingin kauppakorkeakoulussa vuonna 1988, niin älkää nyt kukaan loukkaantua, mutta kukaanhan ei mennyt yrittäjyyteen, ellei ollut siis välttämätön niin kuin pakko, koska kaikista tuli paperiyhtiöiden kansainvälisen myynnin vetäjiä, joilla on 11 000 alaista, ellei niistä tullut pankkiireja. Niin jotenkin tavallaan se ihannehan on muuttunut, se on musta hienoa, että yrittäjä on hieno ammattinimike. Mutta ehkä vähän niin kuin sitä, että siellä startupilla, silloin tietysti ei ole mitään riskejä, mutta ei sillä ole mitään muutakaan. Kun sillä ei ole asiakkaita, sillä ei ole fyrkkaa eikä sillä ole osaamista välttämättä. Ja sen takia musta tämä yhdistelmä, että kun yhdistetään sitten joku toinen osapuoli, jolla on fyrkkaa osaamista ja ihmisiä ja asiakkaitakin, niin se on aika hedelmällinen mun kokemuksen mukaan. Kiitos, eli hyvä summeeraus tavallaan siitä, että mikä on ollut se voittava resepti nyt aika monessa tapauksessa. Tuossa kun puhutaan siitä kakusta ja sen kasvattamisesta ja jakamisesta, niin minkälaiset kakut sä näet näillä kullakin toimialalla? Verkkokauppa, asiantuntijaliiketoimintaa ja mediaa. Mä toivon, että sä autat minua sen vastauksen löytämisessä vielä kevään aikana, koska mulla oli elämys olla kuuntelemassa Jussi Pesosta, joka kertoi UPM viimeaikaisista vaiheista. Ja hän kiteytti tosi hienosti, että yhtiön ydin on puukemia. Ja tiedän muitakin yhtiöitä, Kemirallehan se on vesi ja Enstolle se on sähkö. Niin sitä mä kysyn kaikilta, että mikä muuten on siis A-lehdet-konsernin vesi, sähkö tai puukemia. Ja siihen on tosi monta vastausta. Ja the jury is still out, en vastaa tuohon vielä. Mutta musta se on hirveän tärkeä, koska sit kasvustrategiahan lähtee jostain ytimestä arvoketjussa eteenpäin tai taaksepäin tai sivuille tai uusiin asiakastilanteisiin, mutta olisi tosi tärkeää ymmärtää, että mikä siinä keskellä on. Sulla on uran kannalta pitkä traditio siitä, että sä hakeudu helpoimmille toimialoille, että sä oot ollut isossa elintarvikeyhtiössä,
ja paljon tekemisissä myös leipä- ja leipomotuotteiden kanssa niinä aikoina, kun leivän ja leipomisen kysyntä itse Ja asiassa sen laski. karppauksen tienoilla Kyllä. mä menin. Joo. Niin se oli hyvä ajoitus. Ajoituksesta puhuttiinkin jo. Sen jälkeen sä siirryit lihataloon, Nimenomaan. kun lihan Joo. kysyntä alkoi vähentyä. Mikä saa sut valitsemaan näin houkuttelevia markkinoita? Nyt sä kustannat aikakauslehtiä. Joo, no ne tilanteet on yleensä ollut sellaisia, että saa huseerata, että mua kiinnostaa kehittäminen tosi paljon ja ehkä tästä on ollut hyötyä. Mä oon myös ollut konsultti 10 vuotta ja sit ehkä tämä kaikki lähtee siitä, että mun ensimmäiset 10 työvuotta mä menin postiteleen ja lähdin pörssiyhtiö Sonerasta ja siinä matkalla lanseerasin se internetin Suomeen muun muassa kuluttajille, niin jotenkin niin kuin, se on musta hirveän kiehtovaa. Se muutos ja miten se saadaan aikaa ja miten yhtiöt kehittyy muutoksessa mukana. Ennen kuin mennään tähän yhdessä jakamiseen, annetaan sitten tilaa myös meidän vieraiden kysymyksille ja kommenteille ja huomioille, niin kysymys tuosta, mistä sä aloitit. Sä puhuit siitä, että miten tuotetaan ihmisille niin kuin hyviä kokemuksia sillä tavalla, että riippumatta siitä, että onko ihminen töissä siellä uudessa bisneksessä vai siellä vanhassa bisneksessä. Ja se oli musta tosi hyvin muotoiltu, mutta miten se tapahtuu vielä ehkä, jos ajattelee sitä vanhaa bisnestä, jolle kaikki kertoo, että lihan kulutus laskee ja leivän kulutus laskee ja mikä ei niin laskekaan kuin aikakauslehtien kulutus, niin miten sitä henkeä pidetään yllä ja rakennetaan tuollaisessa ympäristössä, jos se viesti tulee ehkä sisältä, mutta vielä enemmän ulkoa, että kaikki toivo on mennyt. Joo, onneksi mähän en ihan tiennyt tätä siis, kun mä ryhdyin tähän, koska ei tullut näissä Meidän harhautus työhaastatteluissa, tämä ei ollut päällimmäinen teema niissä, mutta siis yksi reseptihän on siis osallistaminen, että tehdään poikkitieteellisissä tiimeissä niin, että kaikki saa olla mukana sekä uudessa että vanhassa ja altistetaan ihmisiä uusille ajatuksille. Ja silloin kun ei ole toimialan asiantuntija, niin sehän on hirveän helppoa, koska mä en osaa tehdä asioita toimialatraditioiden mukaan, että se ei edes niin kuin kävisi päinsä. Niin musta se on semmoinen osallisuus ja sitten myös, että pidetään niitä kaikkia liiketoimintaa samalla lailla esillä esimerkiksi ja tasapuolisuus. Se on kyllä aika paljon, johtaminenhan on viestintää, puhumista. Kyllä. Niin tavallaan, että vältetään sitä, että tulee se muuri niin kuin uuden ja vanhan välille. Ja ehkä siinä tavallaan oma muisto, kun teki väitöskirjatutkimusta, oli Postilta aikanaan, siis hyvin kauan sitten, niin siellä tavallaan oli tosi voimakas vastakkainasettelu sen digitaalisen liiketoiminnan ja sen perinteisen postitoiminnan välillä. Ja ne digitaaliset ihmiset, niin kuin ne tuhahteli sille muinaismuistopostille ja ne perinteisen postin ihmiset, niiltä aina löytyi joku dia, jolla ne osoitti, kuinka heidän kaikki voittonsa menee tähän tarpeettomaan digitaaliseen hääräämiseen. Siellä ehkä toi silta ei ollut niin hyvin vielä siinä kohtaa rakentunut. Mutta hei, Daniela tietää mun seuraavan konnankoukun, niin mä aloitan susta taas. Kun te olette kuunnelleet keskustelua, että vain itseänne, vaan myös toisianne, niin mitä joku toinen on sanonut semmoista, joka sai oman koneen käymään ja herätti ajatuksia? Ehkä tämä viimeinen pointti oli kyllä tosi hyvä pointti, että miten saada niin kuin koko yritys, kaikki mukaan, koska kyllä niin kuin nykyään kaikki on tiimityötä ja sitä mä oon itse pohtinut paljon. Tänään on ollut puhetta digitaalisuudesta paljon, on ollut puhetta vastuullisuudesta ja mä oon itse myös vahvasti sitä mieltä, että se ei ole mikään niin kuin vastuullisuusasiantuntija, vaan se on asia, joka pitää mennä läpi koko organisaation ja samaten tämä digitaalisuus. Että miten saada niin kuin kaikki mukaan siihen yhteiseen päämäärään, mihin me ollaan menossa, mikä on se yrityksen tarkoitus ja saada niin kuin kaikki tasa-arvoisena mukaan sinne, niin se on varmaan tosi tärkeä pointti. Että se jäi pyörimään tähän päähän. Timo, mitä ajatuksia tämä keskustelu sinussa herätti tähän mennessä? Mullekin jäi päällimmäisenä mieleen tämä ikään kuin, mikä on se yhtiön ydin. Mainitsit siitä puukemiasta. Muistan, oli Harvian markkinointijohtajana aikaisemmin, niin mietti, että lämpöhyvinvointi on itse asiassa saunomies ja spa-kokemuksen ydin, että se ei ole niin kuin se saunakokemus, vaan lämpöhyvinvointikokemus. Olen miettinyt sitä, mikä se on meidän liiketoiminnassa. Tietysti me tarjotaan nykyään aika paljon niin kuin selkeästi tosiasiallinen vaihtoehto uuden ostamiselle. Ehkä se on, ehkä on tosi hyvää pohdintaa, koska tuolla saa niin kuin varmasti ihmisten ajatukset liikkeelle. Se on myös tapa osallistaa ihmisiä miettimään tuommoisen, koska jokaisella on ehkä joku esimerkki jostakin. Ja se voi ehkä olla se silta muuten sen uuden ja vanhan bisneksen
välimaastossa, miettiä yhdessä, mikä se uusi ydin on. Kiitos Timo, toi oli hyvin sanottu. Itse muistan aikanaan, kun tein perheyhtiön Lumonin kanssa töitä, joka on yksi maailman johtavia parveke- ja terassilasivalmistajia. Ja aikanaan oli parvekelaseja ja sitten he teki radikaalin laajennuksen myös terassilaseihin. Ja se oli hirveän paljon se, mistä puhuttiin, että tämä on meidän business. Mutta sitten itse asiassa nimenomaan henkilöstön kanssa puhuessa, niin me tehdään itse asiassa parempia koteja. Niitä laseja halutaan nimenomaan niissä maissa, joissa usein ilmasto ei aina suosi. Ja aika usein se parveke tai terassi, se on niin kuin havainnekuvassa kiva, mutta käytännössä ei. Ja että he tekeekin itse asiassa tilavampia ja parempia koteja. Ja että parempia koteja oli sitten taas sellainen, joka innosti ihmisiä ihan eri tavalla. Sanna, miltä tämä keskustelu susta on kuulostanut? No mietin Graalin maljaa itse asiassa tässä, kun kuuntelen tätä tarinaa. Eli se, että kuinka haastavaa kuitenkin se uudistuminen tai onnistunut uudistuminen on. Että toisaalta jos ajattelee, mitä Xeroxin toimitusjohtaja aikoinaan sanoi, että jos et sä uudistu ja muutu, niin sä oot jumissa. Eli me tiedostetaan se tarve, että on pakko elää sen ajan mukana. Sieltä tulee niitä ulkoisia tai sisäisiä muutospaineita. Ja sitten samaan aikaan tutkimukset osoittaa, esimerkiksi Boston Consulting Groupin tutkimus osoittaa, että 75% uudistumisyrityksistä epäonnistuu. Et meillä on nyt täällä vähän ehkä biasoitunutkin kattaus tässä, että täällä on ihmiset, jotka on ainakin hetkellisesti löytänyt yrityksissään sen Graalin maljan, mikä on niin kuin hienoa. Sanna, estradille on usein helpompi saada ihmisiä, jotka on jotenkin onnistuneet kuin niitä toisia, mutta mä lupaan skarpata ensi kerralla ja tehdä toisenlaisen paneelin, mutta hyvä huomio. Lea. Kiitos. Tässä on siis tosi hyviä herättelyjä. Mä just tuosta tiimin ja sen, ettei eriarvosteta sitä. Kun todella esimerkiksi meillä ravintolabisnes ja kiinteistöbisnes. Toisessa me uudistutaan sisältä käsin kiinteistörakennusalaa uusilla hankkeilla, tehdään tosi isolla drivilla. Ja sitten meidän pitäisi kuitenkin malttaa tehdä siellä kentän tasolla se meidän 2,95 opiskelijalle maksava lounas joka päivä. Niin se vaatii tosi erityyppistä profiilia koko talon sisällä ja molempien hanskaamista. Mä sanoin, että helppo muuttuu silloin, kun on pakko. Oli korona, ei mitään 100 päivän suunnitelmaa. Päivä 9, niin mulla tuli sulkutila, kaikki ravintolat kiinni. Pakko keksiä ruoan verkkokauppa. Nyt on voileipäkakut 2020-luvulla. Oli pakko keksiä töitä omille tekijöille. Mutta sitten jos ei ole sitä pakkoa, niin millä luot sen? Ja sitten kun on tosi erityyppistä porukkaa, eri motivaatiolla, eri niin kuin ambitiotasolla uudistamassa, niin pitää kaikki mukana. Et se ei ole vaan ne johdon kelohonkamökit ja omat strategiakalvot, jotka osaa ulkoa ja on innoissaan, mutta se koko muu porukka mukana. Niin se on sallittua myös vastustaa muutosta. Musta se on ehkä ollut 15 vuotta osuuskauppaa, olin siellä niitä ABCitä juuri rakentamassa tähän, niin kyllähän siinä oli se yhteen puhaltaminen siinä, että on ravintolabisneksen ja kaupan ammattilaiset, jotka keksikin syyn liittoutua ja sitten vielä hoitaa ne vessat kuntoon. Niin Mutta tässä ryhmälle toi oli ehkä sikäli helpompaa yhtiönä, koska sillä oli jo vuosikymmenet ollut muutakin kuin vähittäiskauppaliiketoimintaa. Oli ollut hotelliliiketoimintaa, ravintolaliiketoimintaa ja Helsingissä jopa hautausliiketoimintaa, niin tavallaan se, että tavallaan ei oltu puhdas niin kuin kaupan yhtiö tai puhdas palveluiden yhtiö. Juuri tämä. Mutta se siiloutuminen ja oman porukan kesken, niin jos ei siitä joku murra pakolla, jos mä näin sanon, että pitää miettiä yhdessä tai tulee se ulkoinen korona tai nyt mitä näitä kriisejä tässä on vielä edessä, kun niitä puolen vuoden välein on tuntunut aina seuraava heitettävän kapuloina rattaisiin, niin se on mahdollisuus, jos sen valjastaa tai sit itse luo sen pakon muuttua omalle organisaatiolle siiloista. Niin. Hyvä. Heli, mitä saatit muiden ajatuksista? Joo, mä jäin miettimään tätä Emmyn tarinaa ja tavallaan niitä kuluttajaihanteita. Et voiko se olla, että kun me suomalaiset, meillähän on sellainen erityispiirre siis pohjoismaisten joukossa, että kyselytutkimuksissa niin me kehuskellaan sillä, että me osataan ostaa halvalla. Ja sitähän ei siis ruotsalainen sano, vaikka ostaakin halvalla, mutta se ei ole ihanne, vaan he sanoo jotain aivan muuta, että laatu ja niin kuin tämmöistä. Mutta suomalainen on silleen, että hyvä diili on aina hyvä diili ja kotimainen diili on hyvä diili myös. Niin tavallaan, että tämä on ehkä semmoinen niin kuin helpotus suomalaiselle, että nyt me saadaan pihistellä ihan
niin kuin luvan kanssa, koska tämä on niin kuin kestävän kehityksen mukaista muodin kuluttamista ja samalla, niin kuin, että jotenkin se ehkä ui tähän meidän kansanluonteeseen niin kuin helpommin kuin monessa muussa maassa. Toi on ihan totta, mutta siinä on varmasti Emyllä ollut iso rooli tai Relovilla tai monella muullakin, että on onnistuttu tekemään siitä käytetyn ostamisesta premium-kokemusta. Että se ei ole enää se semmoinen räntäsateessa oleva kirppispöytä, jonne joudutaan, vaan tonne päästään. En mä tiedä, Timo, mitä ajatuksia toi herättää sussa? Kyllä se näin on, että me ollaan puhuttu sisäisesti tämmöisellä vähän niin kuin piruilutermillä kiertotalouden kuola-arvoa pitäisi kasvattaa, koska katsokaa kiertotalouskeskustelua, mitä se on Suomessa, se on jätteitä ja tämmöisen on viimeiset 20 vuotta jätekeskeisessä keskustelussa, se ei kohdannut kuluttajaa oikeastaan missään ja nyt sitten niin kuin fantastista oli nähdä, me yhdessä S-ryhmän kanssa avattiin Tampereen Sokokselle second hand myymälä, niin valtava niin kuin massa ihmisiä liikkeelle, todella korkeat myynnit ja muuta, että kuinka kun se kohtaa sen kuluttajan se houkutteleva tarjoama, missä on koottain lajiteltuna ne tuotteet ja ne on laatutarkastettu ja muuta ja hintapiste on vielä selkeästi alle pikamuodin niissä samoissa tuotteissa, niin alkaa syttyä niin kuin lamppuja ja silloin voi sanoa, että tämä kuola-arvo kasvaa ja silloin täällä on iso merkitys silloin esimerkiksi vähittäiskaupalla siinä, että koska heillä on olemassa oleva asiakassuhde, kelle he tarjoilee sitä kokemusta. Se on ihan eri asia, kun kiertotalousyhtiö lähtee nollasta rakentamaan ilman niitä asiakkaita sitä samaa kokemusta. Että tämä on ehkä se ajatus, mikä se ensisijaisesti herää. Oikein hyvä. Katsotaan, mitä ajatuksia ja kommentteja meidän osallistujilla on tähän väliin, kun mennään loppukierroksen. Onko meillä onlineissa jotakin kiinnostavaa, Anni? No joo, itse Tai asiassa Fiona, anteeksi. No täällä on tämmöinen vähän pidempi kysymys kuin, että mitkä ovat viime aikojen parhaita esimerkkejä julkisen sektorin innovaatioista, jotka perustuvat samaan logiikkaan rakenteiden tai käyttäytymisen muuttamisesta. Ja tässä on vielä kommentti, että murrosta tarvitaan etenkin sote-sektorilla ja luultavasti innovaatiot syntyvät yksityisen, julkisen ja kolmannen sektorin yhdyspinnoilla, vai syntyvätkö? Jos mä annan ensin vieraiden miettiä, mitä teille äkkiseltään tulee mieleen julkisista tavallaan innovaatioista, tämmöisistä toimiala-innovaatioista? Ei mitään. Timo puistelee päätään. Minulla tulee itse asiassa viestinnällinen, ei se nyt ole innovaatio, mutta siis Helsingin kaupunkiympäristövirasto, niin onhan ne sille käyttänyt innovatiivisesti somea, että kuka nyt koskaan aikaisemmin ikinä oli yhteydessä siis rakennusvirastoon, ellei tarvinnut joku lupa hakea. Ja nythän ihmiset tykkää olla dialogissa rakennusviraston kanssa. Ne on siinä nyt jonkun sortin sosiaalinen keksintö. Ja kun mä menisin saman ton verokarhun somepresenssin nostaa, että kuka voi ajatella, että se on mukava asia täyttää veroilmoitusta. Mutta heidän viestintä on sen kääntänyt näin, että he on lähestyttäviä. Mutta tämä on ehkä just se viestinnällinen näkökulma. Että. Mutta ehkä jos jatkaa Lea verohallintoesimerkkiä sikäli, että itse asiassa sitä ei ulkomailla mennä uskoa, kun katsotaan Suomen suosituimpia viranomaisia, niin poliisi löytyy korkealta, mutta kai vielä pidetympi on useimmissa kyselytutkimuksissa verohallinto. Että tämän täytyy olla virhe, mutta se perustuu nimenomaan siihen, että sen sijaan, että jahdataan niitä virheitä tehneitä tai sen lisäksi keskeiseltä osin, niin yritetään tehdä asioita helpoksi ja sitä kautta niin kuin tehdä ikään kuin oikein toimimisesta mahdollisimman vaivatonta. Ja toinen asia on se, mikä ei ollut ihan mutkatonta, että samaan aikaan kun palvelut on digitalisoituneet, niin taas naapuritoimiala yksityisellä puolella ei ole ollut pelkästään iloinen, koska esimerkiksi perinteinen tilitoimisto- ja kirjanpitoala ei aina ole arvostanut aivan niitä kaikkia innovaatioita, jotka helpottaa sen yrittäjän tai yrityksen elämää. Mitä muuta? Mitä meiltä löytyisi vaikka salista? Mikrofoni saapuu sinne aivan tuota pikaa. Kiitos hienosta keskustelusta. Mun nimeni on Janne Timonen. Puheenjohtaja oli aivan oikeassa siinä, että näitä epäonnistumisia on vaikea saada framille. Mä pidän sitä tavattoman tärkeänä, että niistä puhutaan. Mä nostan yhden esimerkin. Mulla on itsellä kokemusta perheyrityksestä, 3. sukupolven perheyrityksen toimitusjohtajana. Ja toimiala oli elinkaarensa päässä.
toimitusjohtajan ja koko johdon energia meni päivästä toiseen selviytymiseen ja ennen kaikkea tietysti sen rahan riittävyyden varmistamiseen. Ja tämä on aika usein kuitenkin se tilanne. Mun kysymys kuuluu, mitä te ajattelette siitä, että kuinka tällaisessa tilanteessa, jossa vääjäämättä se johdon energia kohdistuu siihen lyhyen tähtäimen hengissä pysymiseen, kuinka siihen maailmaan pystytään liittämään tätä startup-henkeä, joka saattaisi sen kakun olomuotoa muuttaa ja luoda sitten parempaa tulevaisuutta tälle vakiintuneelle yritykselle. Mä antaisin tämän itse asiassa Lealle ehkä ensimmäisen. Hän kertoikin tuossa jo yhden esimerkin tästä korona-ajan ravintolatoimialasta. Kiitoksia. Joo, kyllä tämä tuntuu, että viimeiset 2 vuotta itsellä se on aina ollut, että näkee seuraavan mutka, mutta ei sen pidemmälle. Eli kyllähän tässä on aikamoisesti meitäkin kurittaa tässä isolla velkasalkulla nyt koron nousu. Rakennuskustannuksien paukkumisesta joku on ehkä huomannut jotain, meillä on 2 jättihanketta meneillänsä, niin kyllähän tämä on jännää tämmöistä selviytymistaistelua. Ruoan hinta kasvaa, meillä on lakisääteinen maksimihinta, niin tässä on täytynyt todella innovoida koko aika itseään uudestaan. Mutta näin se menee. Siis jotenkin mä ajattelen, että se mikä tuossa on se kaikkein tärkein, mä pidän meidän omistajarakenteesta. Sieltä tulee joka vuosi idealisteja nuoria, 26 000 ylioppilaskunnan jäsentä, jotka valitsevat terävimmän kärkensä niihin neuvostoihin ja toimikuntiin. Niin kyllähän he haastaa ja kirittää. Että tämmöinen millennial board-ajatus on sisään rakennettu ylioppilaskuntaomisteisessa yrityksestä, mitä mä toivon, että löytyy perinteisempiinkin firmoihin. Se haastaja, se nuori, se joku, joka ajattelee eri lailla, pakottaa muuttumaan. Niin meillä se on ehkä ollut siinä yritysmuodosta sisään rakennettu. On ihana olla mentoreita, coacheja, mutta on olla hyvä joka aidosti vielä 20 vuoden päästä ajatteli ostaa sinun tuotettasi. Se on vielä tärkeämpi mun mielestäni. Daniela, ole. Joo. Ehkä siinä mielessä vähän komppaan ja itse tietysti perheyritystaustalla, niin se mitä mä itse olen huomannut, koska me perheyrittäjät, niin me tupataan vähän rakastumaan. Tunteet on todella vahvasti läsnä ja rakastutaan niihin eri toimialoihin ja projekteihin ja itse olen huomannut, että kyllä se verkostuminen on todella tärkeä, mutta myös ehkä just se, että niin kuin hallituksiin saataisiin sitä ulkopuolista osaamista, se on kullan tärkeää. Ja jopa niin, että sitä toimitusjohtajata itse nyt kun olen astunut pois, että saadaan sitä niin kuin uutta verta, uusia ajatuksia. Ja myös hallituksen niin kuin uskalletaan ottaa ihmisiä, joka aidosti haastaa. Et se on mun mielestä todella, todella tärkeä. Ja sitten mä rakastan sun ajatusta tuosta millennial boardista, eli hyvä esimerkki on esimerkiksi Gucci, joka nimenomaan niin kuin taisi olla yksi, joka lanseerasi tätä. Ja mä yritän nyt kovasti lobata, että me saataisiin se seuraava polvi myös siihen boardiin mukaan, nimenomaan opiskelevat täällä Aallossa, eli me saataisiin heiltä niitä uusimpia ajatuksia, koska te olette ihan oikeassa, että kyllä täällä yliopistomaailmassa niin täällä tulee ne uusimmat ajatukset, ja ne on tosi rohkeat ne nuoret. Sitä niin kuin itse uskon, että se on varmaan yksi, varsinkin perheyrityksiä, että saadaan ja uskalletaan ottaa myös sellaisia niin kuin ihmisiä sinne, joka vähän haastaa ja ravistella meitä, eikä vaan tällaisia, ennen vanhaan otettiin paljon jotain tuttuja ja kavereita, vaan nimenomaan niin kuin päteviä ihmisiä mukaan hallitukseen. Ja myös muutenkin verkostutaan, kysytään ihmisestä. Mä todella paljon niin kuin verkostun ihmisten kanssa ja sitä kautta niin kuin sparraan heidän kanssa ja kysyn neuvoa. Haluatko Eli jatkaa tästä? Joo, musta kysymys on erinomainen ja jatkaisin itse asiassa tuosta hyvä kapulanvaihtoa tähän hallituksen rooliin ja myöskin sen kokoonpanoon, mutta jotenkin siis hallituksen hommahan olisi olla nimenomaan samalla puolella pöytää kuin toimitusjohtaja niin, että siinä ei ole sellainen joku arviointiarvostelu, joku leijonan luola niin kuin meneillään. Että niin kauan kuin on luottamusta, niin silloin tehdään yhdessä töitä. Ja kun se toimitusjohtaja sitten siellä niin kuin kulkee suon silmäkkeessä ja näkyy vaan rahkasammalta, niin se hallituksen kokoushan parhaimmillaan on niin kuin paikka, jossa sä voit nousta vähän helikopteriin ja sä saat henkistä tukea ja saat apua. Tämä ei kauhean usein kai sit kuitenkaan kirjallisuudenkaan perusteella ole se tilanne, että meillähän on aika usein semmoinen ihanne, että johtajan pitää olla tiukka ja vaadi. Kyllä se sieltä tulee, kun vaadit hirveästi. Ja se on ehkä, en ole nähnyt, että se tuottaa ihan hirveästi. Kun se johtajalla on itsellä jo se paine päällä, niin se paineen lisääminenhän vaan niin kuin pistää aivot ihan takalukkoon. Että se yhteistyö
hallituksen puheenjohtaja, koko hallitus ja toimitusjohtaja. Kiitos palautteesta. Työnohjausta tässä. Ehkä vielä jatkaa että Jannen esimerkki oli niin kuin hyvä tällaisessa tilanteessa, jos toimiala oli niin kuin luisumassa alta. Mutta ongelmia voi olla siinä toisessakin vaiheessa ikään kuin jonkun alan elinkaarta. Sanotaanko vaikka liian nopeasti kasvava bisnes, jossa niin kuin tase ja tällaiset kysymykset tulee, että miten ikään kuin pystyy hallitsemaan sitä, että miten kassavirrat toimii oikein ja näin. Eli mitä ajatuksia tämä herättää? Teema ei taida olla sinulle ihan vieras. Ei täysin. Siis talousjohtajahan on siis ihmisen paras ystävä, että se on kyllä tosi tärkeä. Näin markkinoinnin tohtorina voi sanoa, että Excel ja luottopelurit. Miten Timo, jos ajattelet sitä teidän kannalta, kasvuliiketoiminta kasvavalla alalla kuulostaa huolettomalta, onko se? No ei se siltä ole tasen mielessä kyllä, koska tämä on hyvin tasekevyttä, koska missään vaiheessa omistetaan näitä tuotteita ja muuta, mutta voisi ehkä sanoa toisenlaisen näkökulman, että tase voi olla myöskin sellainen ongelma, koska jos mä ajattelen perinteistä, mä en halunnut osoittaa sormella mitään toimijaa, mutta oli sitten joku brändi tai vähittäiskauppa tai muu, joka on investoinut sinne taseeseen satoja miljoonia niihin vanhoihin rakenteisiin, ja sitten huomataan, että tämä maailma, missä Z-sukupolvesta 62% aloittaa ostamisen second hand tuotteista, niin huomataan, että ei helvetti, että nämä lahoo käsiin, nämä ei maksa itseensä ikinä takaisin, ja neliöt pienenee, ja mietitään, mitäs niissä neliöissä tehtäisiin. Siitä taseesta voi muodostua itse asiassa aikamoinen ongelma myöskin, ja se voi johtaa myöskin joidenkin ajattelussa niin kuin vääriin johtopäätöksiin, ikään kuin lähtee liiketoiminnan suunnittelu siitä, että meillä on tuommoiset neliöt tuossa, mitkä pitää vielä lämmittää, ja sitten mitäs me siellä ruvettaisiin tekemään, niin mä näen vähän tämmöistä logiikkaa jo niin kuin aika monissa toimijoissa, jotka on jollain tavalla kiertotalouden kanssa tekemisissä, ja mun mielestä se on väärä logiikkaa. Sitten tase on ikään kuin henkinen taakka, kun siihen on laittu niin paljon rahaa vuosien varrella. Hyvä huomio. Haluatko Lea jatkaa? No tuli kiinnostavaa, koska tuo tase voi olla toisaalta mahdollisuus ehkä taas tämmöisenä 100 vuoden horisontilla sijoittavana kiinteistöinvestoria pitäisi nostaa esiin vaikka Finavia uudistujana. Mitä sitten, että nyt on korona ja Helsinki-Vantaalla ei nyt kulje väkeä? Se on rakennettu muuta kuin näille vuosille, se terminaalin laajennuksinensa. Että he taas on käyttänyt tuossa sitä muutosta siitä huolimatta hyödyksi, että tehdään Helsinki-Vantaasta mahtava läpimenon paikka, vaikka se nyt 5 tai 10 vuodessa ei ehkä sitä kävijämäärillänsä ole. Mutta näistä uudistujista taas siellä julkisella sektorilla niin täytyy hattua nostaa tolle meidän matkailubisnestä ja Suomen mielikuvaa brändäävälle porukalle. Ehkä tämmöisenä heittona, että jos sen taseen hyödyntää, pitkän oman sijoitushorisonttinsa valjastaa. Hyvä. Löytyykö meille huomioita, kommentteja, kysymyksiä tältä salista? Ole hyvä. Joo, mun nimi on Mikael Tuompo ja ehkä voi tulla muutama siis kommentti ja huomio. Ensinnäkin netissä esitettiin se kysymys julkishallinnon näistä niin kuin innovaatioista. Mulla tulee vähän vanhempi. Ennen kuin katsastustoiminta uudistui, niin katsastusyritykset, koko katsastustoimiala, niin se meni valovuosien, se otti asiakkaan niin eteen. Mä en tiedä, kuka muistaa tämän kehityksen 80-luvun, 90-luvun alussa, ennen kuin se nyt sitten on yksityistetty ja muuta. Yhdyn edelliseen kiitoksiin jo tähän mennessä paneelista ja vastauksesta ja muusta, ja oli ilo kuulla, ja mun oma havainto on, Daniela, sun oma kokemus siitä nuoruudesta. Sä kerroit siitä, mitä aloitit ehkä 15-vuotiaana silloin, mutta että oot niin kuin ollut ja sulla on ollut ne sukupolven niin kuin ne omat haasteet ja tämän tyyppiset. Ja mulla tulee, ja Timo, mitä mainitsin myöskin, niin kuin, että tavallaan nuoruus on, ja te puhutte nyt tästä boardista ja kaikki nämä ideat ja muuta, niin mä luulen, että se kultainen, kysymys kuuluu, mikä on se kultainen yhdistelmä, nuoruuden ja kokemuksen balanssi, miten sitä hyödynnetään, millaisissa rooleissa ja muissa. Ja se on semmoinen yleinen niin kuin ehkä havainto, jota mä huomaan pohtivani, koska keisseistä tuli esille se, että kukaan ei ole miettinyt miksi. Jotenkin tuntuu siltä, että teillä on ollut sisäisesti se, että miten. Teillä on ollut joku intuitiivinen juttu, teillä on ollut joku visio tai muuta, ja se on ollut mennyt heti ratkaisukeskeisyyteen, eikä toisin kuin ehkä politiikasta ja muusta opitaan, että ollaan vastakkain ja muuta. Sitten mun tulee lopuksi kysymys.
tästä politiikassa nyt, niin tämä voi, ja puheenjohtaja saa sitten niin kuin veetolla estää vastaukset, tai ettei ole aikaa vastata. Kuuluu tapoihini. Joo, mulla kiinnostaisi vaan joltain tai kaikilta kuulla, että mitäs toiveita teillä olisi tulevalle hallitukselle, kun mietitään, miten te haluatte kasvattaa kakkua tai jakaa kakkua ja löytää uutta kakkua ja muuta, että ei niin kuin omaan bisnekseen, mutta onko jotain sellaisia toiveita, mitä niin kuin tulee spontaanisti mieleen, jota mahdollisesti sitten toivon mukaan hallitus huomioisi, jotta tämä maa yritystoiminnan ja työllistämisen kautta menestyisi paremmin? Heli, otatko ekan? No mä poimin tuosta innovaatiopolitiikka, innovaatiorahoitus. Siitä on olemassa valtava määrä selvityksiä, toimintaohjeita, 7 kohdan ohjelmaa, ihan pick one ja toteuta, että se on musta yksi ihan keskeinen, liittyy yliopistorahoitukseen, niin kuin tulikin tuossa aluksi puhetta. Kuka haluaa jatkaa? Voin jatkaa ehkä semmoinen klausuuli, että ei edusta yhtiön näkemyksiä. Tässä kohtaa mä edustan omia näkemyksiä. Suomen kauppatase oli viime vuonna 10,8 miljardia pakkasella. Tässä on aasinsilta käytön tavaran kauppaan. Siis mä ajattelin uusien tavaroiden kauppaa, valtaosin valmistus tapahtuu Suomen rajojen ulkopuolella. Se bruttokate ja tuotekehityskustannukset 50% tai jossain tapauksessa jopa yli, niin jää sinne Suomen rajojen ulkopuolelle. Jos me siirrytään kiertotalouteen, valtavirtaistetaan se, saadaan ehkä jossain määrin arvonlisäveroja joissain tuotteissa ylöspäin. Se antaa tälle second hand -markkinalle polttoainetta, se kannustaa ihmisiä myös korjaamaan tuotteita, palvelutalous kasvaa, työvaihtaminen työksi kasvaa, kotimaisuusaste koko kaupassa kasvaa, kauppatase korjaantuu, verokertymä kasvaa, fiskaaliset vaikutukset on valtavat. Nämä ei ole minkään kansantaloustieteilijän malleissa sisällä, nehän kävelee tässä kohtaa aina, vaikka puheenaihetta ei ole terve. Tämä on myös ongelmallista, koska nämä kaikki talouspoliittiset linjat perustuu sellaisiin ennusteisiin, mitkä ei ota kiertotalouden valtavirtaistumista ja se dynaamisia vaikutuksia huomioon. Mä toivoisin, että tämä hallitus ottaa, mikä ikinä se pohja onkin. Lean toiveen tynnyri. Aamen. Toi oli kyllä hyvin kiteytetty se, mitä itsekin ehkä juuri tämä sitoumuksetta työnantajan näkökulmaa huomioimatta ihan henkilökohtaisesti mä toivon siihen kansainvälisyyteen. Että mä en halua itselleni mitään, mä en halua meidän yritykselle, vaan seuraaville polville, jotka ajattelee jo englanniksi sukupolvena. Niin miksi me olemme ei all male panel, mutta miksi meillä ei ole täällä ketään muuta ulkomailta tullutta, miksi meillä ei työpaikoilla ole Mattien ja Penttien lisäksi paljon eri kulttuureista tulevaa väkeä, niin se on ehkä semmoinen. Helsinki on jossain kohti puhu muuttavansa englannin yhdeksi kansainvälisistä kieleistä, mä olisin aivan siihen, mutta me jutellaan siitä, että voiko maisteriohjelmat olla englanniksi, nyt on vähän eri keskustelu kuin pitäisi musta olla. Se on vähän kuin tämä huomio, että miksi niitä epäonnistujia ei saa lavalle, niin jos on suomenkielinen paneeli, niin se voi olla hieman hankala loistaa parhaimmillaan, jos ei puhu suomea, mutta me päässä näistä tapahtumista on englanniksi ja silloin meillä on paljon muutakin moninaisuutta kuin toimialoja. Sanna, tutkijan kulma. No, Heli tuossa hyvin jo nostikin tietysti tutkijan näkökulman tähän asiaan, mutta ehkä nostaisin tuosta, mitä Timon kanssa puhuttiin myös tuossa seminaarin aluksi, niin tuosta esimerkiksi niin kuin arvonlisäverotuksen roolista kiertotaloudessa, että siinä olisi sellainen kanssa ehkä niin kuin tekemisen paikka, että kuitenkin ne katteet on aika pieniä, niin sitten kun siihen lyödään, varsinkin jos lähdetään siis tekemään niin kuin näistä tuotteista tämmöisiä niin kuin refurbished-versioita, niin jos niitä verotetaan samalla tavalla kuin uusia tuotteita, niin se vie kyllä sen bisnesmallin mahdollisuudet kokonaan pois, että sitä voisi niin kuin miettiä, että miten me voidaan tukea sitä verotuksenkin keinoin sitä kiertotalouden syntymistä. Tavallaan, jos itse vielä tuohon kommentoin sitä, jo tässä 2 kertaa tuli tämä innovaatio- ja tutkimus- ja kehitysrahoitus, niin se ehkä haaste on siinä, että yliopistot ajaa omaa asiansa aina sillä hetkellä, kun ikään kuin leikkuria tuodaan jo eteen. Sitten kun menee hyvin, niin sitten se ei kauheasti nouse siinä viestinnässä. Ja vastaavasti ne yritykset ja toimialat, jotka hyötyy siitä yliopistojen tutkimuksesta ja sen päälle rakentuvasta soveltavasta tutkimuksesta, ei heillä välttämättä intressiä jakaa niitä salaisia reseptejään muille. Joten tavallaan niin kuin kukaan ei ehkä kerro sitä tarinaa, josta päättäjä saisi kiinni, että miten tämä vaikuttaa, mikä on se konkreettinen jälki. Ja siinä ehkä niin kuin hieman ehkä tunnettunakin tästä kriittisestä otteesta ehkä yliopistojakin kohtaan, niin meillä olisi varmaan kaikilla yliopistoilla aika paljon skarpattavaa myöskin siinä. Daniel.
Mitä perheyrittäjä haluaa? Joo, täällä toinen voi kompata täältä myös, mutta totta kai pakkohan perheyrittäjänä pitää ostaa esille ensinnäkin tämä perintövero. Meillä on tämä meillä yleensä on tämä ajatus, että tämä yritys on meille vain lainassa seuraavalle sukupolvelta ja meidän tarkoitus on siirtää sitä eteenpäin vakavaraisena ja meidän tapauksessa myös niin kuin kansainvälisenä ja digitaalisena yrityksenä, niin ehdottomasti perintövero on yksi suuri ongelma meille, puhumattakaan osinkoverotuksesta ja myös verotuksessa ylipäätänsä. Hyvä, kiitos. Kello on täsmälleen 18.30 ja nyt meillä sitten tilaisuus jatkuu tuolla vapaammissa tunnelmissa ravintola Arvossa, jos muistin nimen oikein. Ja siellä toivon mukaan syntyy paljon hyviä uusia keskusteluja ja huomioita ja meitäkin saa haastaa. Pääosa meistä ei joudu heti pakenemaan paikalta vielä, osa joutuu. Mutta nyt meillä olisi, onko Anni täällä, niin meillä olisi pienet kiitoslahjat kaikille meidän vieraille. Kiitos valtavasti Heli, Timo, Lea, Sanna, Daniela, että pääsitte pääsiäistä etkoilemaan tänne kauppakorkeakoululle. Annetaan teille aplodit. Mä voin tässä välissä vielä kiittää Pekkaa, ja tämä ei ollut paneeli, eli keskustelijoita, ja tosiaankin tervetuloa sitten virvokkeiden äärelle tonne Arvoon. Kiitos. Kiitos Timo.